Hyvää huomenta kaikille. Lämpimästi tervetuloa Luo luottamusta suojele lasta -verkkokoulutuksen implementaatioon liittyvään päivään tänne FSKC:n tiloihin Helsinkiin. Me ollaan 29.10.2018 livenä täällä Helsingissä, ja nyt tämä verkkovalmennukseen liittyvän koulutuksen materiaali jää tänään tämän päivän jälkeen sitten verkkoon siten, että muutkin pystyy myöhemmin sitten materiaaliin perehtymään ja tätä aihetta yhdessä työyhteisön kanssa tutkiskelemaan. Me ollaan tosi iloisia siitä, että tänne on saapunut paikan päälle porukkaa, mutta ollaan myöskin iloisia siitä, että meillä on väkeä siellä nettilinkin takana. Ja tänään tämän päivän aikana on mahdollista lähettää tekstiviestillä kysymyksiä minulle, Maikki Arolalle, kännykkänumeroon 044-369-1661. Se puhelinnumero näytetään myöhemmin sitten tässä vielä porinoitten aluksi ja löytyy myöskin meidän ohjelmasta. Mutta nyt tässä kohtaa ehkä sanoisin muutaman sanan siitä, että on tosi mahtavaa, että tämä päivä järjestyi, eli tätä Luo luottamusta suojele lasta -verkkovalmennusmateriaaliahan on työstetty jo pitkän aikaa THL:n toimesta, mutta nyt tämän LAPE-ohjelman ja sen myötä olevan rahoituksen myötä pystyttiin järjestämään tällainen päivä, missä päästään pureutumaan vähän paremmin siihen, että miten tätä verkkovalmennusta pystyy hyödyntämään omassa työyhteisössä. Ja tosiaan meillä on täällä mukavan näköinen keskusteleva porukka paikan päällä, mutta lisäksi sitten meillä on etäyhteyden päässä ihmisiä, jotka ovat keränneet sinne tiimejä, jotka käsittelee näitä samoja teemoja siellä oman porukan kanssa. Ja me tosiaan toivotaan, että tämä materiaali, mikä tästä päivästä verkkoon jää, olisi hyödynnettävissä myöhemminkin työyhteisöjen ja esimerkiksi oppilaitostenkin toimesta. Tiedän jo nyt, että muun muassa Sentria ammattikorkeakoulusta tullaan tätä tallennetta katsomaan tiiviisti tämän päivän jälkeen, ja siitä ollaan oikein mieluissamme. Nyt sitten vielä tämän viikon perjantaina on samansisältöinen päivä, mutta ruotsin kielellä. Ja siitä tulee myöskin tallenne nettiin, ja siitä olemme myös yhtä lailla mielissämme. Aika poikkeuksellista, että meillä on käytössä tämmöinen materiaali, joka on kaikille ilmainen, internetin välityksellä tavoitettavissa, ja mahdollistaa niin kuin tietyllä lailla semmoisen uudenlaisen tasa-arvon lasten, nuorten ja perheiden palveluissa. Me toivottaisiin, että ehkä, en tiedä mikä olisi semmoinen realistinen ajankohta sanoa, mutta muutaman vuoden päästä meillä kaikki ihmiset, jotka työskentelee lasten, nuorten ja perheiden palveluiden äärellä, niin tietäisi, mistä puhutaan silloin, kun puhutaan siitä, että meillä on monitoimijaista yhteistyötä, me tunnetaan toinen toistemme työn sisällö ja ollaan valmiita puuttumaan varhain, tarttumaan lasten ja nuorten ja perheiden haasteisiin semmoisella välittävällä, hyväksyvällä ja lempeällä tavalla, joka mahdollistaa meille kaikille yhteisen työn ja yhteisen työvälineen. Semmoinen asia, minkä haluaisin tässä kohtaa sanoa myöskin ihmisille, jotka nyt ehkä jälkikäteen tarttuvat tähän videomateriaaliin, niin jos et ole vielä ehtinyt, niin käy tutustumassa tähän sivuun Luo luottamusta suojele lasta. Löytyy ihan googlaamalla nämä sanat, löytyy tai sitten suoralla osoitteella verkkokoulut.thl.fi/web/suojele-lasta. Täällä on monta eri moduulia, joihin pystyy tutustumaan, ja näistä moduuleista ja niiden sisällöistä sitten iltapäivällä tulee tänään tarkemmin asiaa. Mutta sen lisäksi täällä on sitten lopussa kaksi kappaletta PDF-asiakirjoja, toinen suomenkielinen ja toinen ruotsinkielinen. Näissä oppaissa on kaksi osaa, osa 1 ja osa 2. Jos nyt olet myöhemmin etäyhteyden päästä katsomassa tätä, niin suosittelen, että pistä paussille ja lue sen oppaan ensimmäinen osa. Kyseessä on 40 sivua, mutta sen lukee nopeasti. Siellä on hyviä konkreettisia käytännön esimerkkejä siitä, kuinka voi ottaa puheeksi ja kuinka voi ottaa tätä toimintaa käyttöön. Mutta sen pidemmittä puheitta toivotan teidät kaikki oikein lämpimästi tervetulleeksi ja toivon, että vietämme oikein antoisan päivän. Täällä nyt paikalla olijoille vielä tämmöinen käytännön asia, että meillä on täällä tosiaan live-tallennus käynnissä, web-tallennus, ja jos on jostain syystä itsellä semmoinen olo, että missään nimessä ei haluaisi näkyä kameralla, niin sitten suositellaan istumaan tällä puolella huonetta, mutta tai sitten tuolla takaosassa, mutta joka tapauksessa ne keskusteluosiot, mitä meillä on iltapäivällä, niin live-tallennus pysäytetään siksi aikaa ja ne
porinat ja keskustelut, mitä täällä käydään, niin on meidän keskinäisiä ja meidän välisiä. Mutta pitkin päivän mittaan, jos jollain etäyhteyden päässä on jotakin kysyttävää tai kommentoitavaa, niin mulle voi tosiaan tekstiviestillä laittaa viestiä tulemaan, niin sitten esitän teidän puolestanne kysymykset täällä. Ja mistä tahansa katsotkin tätä, niin hihkaise vaikka mulle sähköpostilla maikki.arola@lohja.fi, niin saadaan tietoa siitä, että missä kaikkialla tätä on katsottu. Hyvä, mutta sen pidemmittä puhetta, niin olkaapa hyvät. Saatte esitellä itse itsenne. Tervehdys kaikille sekä täällä paikan päällä että etänä. Mä olen Lindbergin Päivi Terveyden hyvinvoinnin laitokselta kehittämispäällikkönä. Ja tämä päivä on sillai, niin kuin aina mielenkiintoinen, kun lähdetään puhumaan siitä, että miten edistetään toimintakulttuurin muutosta, koska siitä tässä kuitenkin on kyse niin kuin koko tässä LAPE-hankkeessa, mutta että nyt tämä tämänpäiväinen fokus on oikeastaan, voisi sanoa, sekä tietysti tässä toimintakulttuurin muutoksessa että sitten yhdessä välineessä, eli tässä luo luottamusta suojelun lasta -verkkovalmennuksessa. Ja ihan tähän alkuun vaan oikeastaan Maikki aika hyvin jo pohjustikin, että mikä tämä verkkovalmennus on. Ja mä en tiedä, kuinka moni teistä paikan päällä olijoista nyt on ehtinyt avata tuon ja katsoa, että mistä on kyse. Okei, no niin, muutama kuitenkin. Joo. Eli no tämän jälkeen on tosiaan sitten aikaa kyllä siihen, että tämähän on siis väline, joka tulee jäämään tuonne verkkoon. Nyt voisi sanoa, että varmaan ehkä muutamaksi vuodeksi ainakin, että katsotaan sitten, että miten tämän kanssa edetään. Mutta että kyse on tosiaan tämmöisestä niin kuin pysyvästä tavasta nyt lähteä sitten viemään eteenpäin siellä omissa yksiköissä, kunnissa, maakunnissa toimintakulttuurin muutosta. Ja mä tuun iltapäivällä sitten kertomaan vähän enemmän ja mennään ihan noihin sisältöihin ja oikeastaan niin kuin sitä kautta vielä, että miten sitä kannattaa ehkä ottaa käyttöön niihin asioihin. Mutta nyt me aloitetaan sillä, että Katja tulee kertomaan vähän enemmän semmoista, niin kuin voisi sanoa, syvempää taustaa sille, että miksi ylipäätään tämä koko verkkovalmennus on tehty ja miksi me puhutaan toimintakulttuurin muutoksesta. Joten mä annan nyt Katja sulle sitten sanan. Hyvä, kiitoksia. Munkin puolesta oikein lämpimästi tervetuloa kaikille paikalle olijoille ja etäyhteyksien päässä olijoille. Tämä nyt asettaa tämmöisen dialogisen haasteen, että miten mä huomioin tasapuolisesti sekä teidät että sitten siellä etäyhteyksien päpäässä olevat. Ja introssahan oli silloin kutsukirjeessä, että etäyhteyksien päässä olisi mielellään vähintään niin kuin kaksi, ettei ihan yksin olisi, mutta jos on käynyt niin, että on yksin siellä yhteyden päässä, niin ei hätää, kyllä tämä toimii tämä päivä silläkin tavalla. Ei ehkä ole yhtä mielekäs, mutta toimii kuitenkin. Mä oon siis Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksessa kehittämispäällikkönä ja olen aloittanut Stakesissa 2008 ja siitä saakka mun työhistoria, no oikeastaan jo 96 vuodesta alkaa ollut toimintakulttuurin muutoksen edistämistä, nimenomaan dialogisen toimintakulttuurin muutoksen edistämistä. Ja nyt sitten tämä päivä on rakennettu sillä tavalla, kun katsotaan, miten tämä tekniikka toimii. Tämä on aina jännittävää. Kumpihan näistä nyt on se? Tämä. No niin. Eli on mukava tietää niin kuin struktuuri päivälle aina, se luo semmoisen niin kuin vähän jonkunnäköistä turvallisuuden tunnetta. Eli tässä aamupäivän aikana mennään vähän siihen paradigmaan, mikä on meille tuttua, jos tuttuakin tietoa ja pohdita. Lähtökohtana ei ole se, että mä olisin jotenkin niin kuin viisas ja tulisin kertomaan teille jostakin, vaan että ehkä ihmetellään ja tutkitaan ja ajatellaan yhdessä munkin tuomien pointtien näkökulmasta. Sitten mennään vähän siihen, että mitä se tarkoittaa dialogisuus ja vuorovaikutus omassa työyhteisössä, eri toimijoiden kesken ja niin edespäin, koska tämän päivän tarkoituksena olisi, että
että miksi tämä on järjestetty ylipäätänsä esimiehille, niin on se, että tämän implementoinnin aikana ollaan saatu kokemus siitä. Nythän me ollaan edelleen kokeilukulttuurissa tämän kanssa, että me ei olla teille tultu mitään valmista tuomaan, vaan te olette ihan yhtä lailla meidän kanssa yhteiskehittämässä, että miksi tämä sitten hyödynnettävyydeltään loppujen lopuksi niin kuin asettuukaan tai kuinka moneksi eri tavaksi hyödyntää. Niin miksi juuri esimiehille? Niin se on tullut hyvin vahvana kentältä se kokemus, että esimiehet ovat keskeisessä roolissa. Et silloin kun esimies tutustuu tähän materiaaliin, niin hän tietää jo heti, että millä tavalla alkaa hyödyntämään omassa työyhteisössä ja yhteistyökumppaneiden kanssa. Tai tietää, että olisiko tästä hyötyä meille. Sen vuoksi järjestetään esimiehille. Ja sitten tuli myös kentältä se toive, kun tämä toimii myös itsenäisenä. Siellä on sellaiset rautalankaohjeistukset, ajatukset, millä tavalla verkkokoulutusta on tarkoitus hyödyntää tai miten sen on ajateltu toimivan. Niin sen lisäksi tuli viestiä, että olisi hyödyllistä vähän tällaista yhteistä tämän kiireisen aikataulun ja kaiken keskellä yhteistä sparrausta järjestää, jotta pääsisi sitten nopeammin käsiksi ja sitten hyödyntämään. Mutta tosiaan tämä aamupäivä on enemmänkin sitten sitä paradigmaa. Tosin sinne on upotettu jo valmiiksi videoita verkkovalmennuksesta, mikä tarkoittaa sitä, että me tehdään niin, learning by doing. Eli tehdään samalla tavalla, että siinä samalla te saatte kokemusta niin siellä etänä kuin täällä lähellä paikalla niin siitä, että miltä se tuntuu, koska perustuu siihen, että katsotaan videoita ja sitten käydään dialogia. Iltapäivä on sitten, että mennään Päivin johdolla sitten tarkemmin tuohon verkkovalmennukseen ja sitten vähän jaetaan niitä kokemuksia, mitä meillä tällä hetkellä on, joitakin tämmöisiä highlightteja ja sitten on myös mahdollisesti tilaa teille, että te pystytte suunnittelemaan jo nyt, että millä tavalla tätä ehkä voisi lähteä teidän omissa työyhteisöissä ja yhteistyökumppaneiden kanssa hyödyntää. Ja tosiaan tämän päivän tarkoitus olla ei niin, että täällä olisi monologeja, vaan että me kaikki päästäisiin osallistumaan. Toivotaan, että se luonnistuu. Ja sitten etäosallistujat pystyy laittamaan siihen Maikin puhelinnumeroon koko päivän mittaan kommentteja, kysymyksiä, ajatuksia. Ja Maikki sieltä nostaa vaikka kättä, että kun tulee semmoinen viesti sieltä. Ja sitten teillä on tässä läsnä, missä kohtaa tietenkin mahdollisuus kans keskeyttää ja kysyä ja ihmetellä. Ja kun tulee ajatuksia, niin sanoo. Mutta tosiaan tämä lähtökohta-ajatus ihan on se, että jokainen ammattilainen tuntee oman asiantuntijuusalueensa ja omat toimintamahdollisuutensa. Eli ei olla tuottamassa jotakin sellaista niin kuin tämän oman perustyöhön jotakin niin kuin ei astuta kenenkään niin kuin tontille siinä mielessä, että tultaisiin asiantuntijoille neuvoa, miten tehdä omaa työtään, koska se me ajatellaan, että se on niin kuin hallussa. Mutta mitä me tarvitaan, niin me tarvitaan dialogia yhteisellä maaperällä toimimiseen. Et se mikä maaperä, mikä ei ole kenenkään oma, vaan se on kaikkien yhteistä, niin kokemuksen mukaan siihen tarvitaan dialogisia ratkaisuja. Mä laitan tästä testataan heti aluksi, että toimiiko näin. Laitetaan ajatuksia herättämään video. Keskeinen asia on se, että miten johtamisessa saadaan se näkökulma esimerkiksi sen lapsen ja nuoren ympärille ja hänen niin kuin tarpeistaan lähteväksi. Selvästi eletään tällä hetkellä semmoista maailmaa, jossa niin kuin suomalainen yhteiskunta on muuttunut niin, että niiden lasten ja nuorten lähtökohdat ja tarpeet on entistä moninaisempia. Ja silloin on kysymys siitä, että miten sitten esimerkiksi palvelujärjestelmä kykenee ymmärtämään sitä moninaistumista. Ja sen takia tavallaan tarvitaan sitä niin kuin sitä dialogia ja sitä kuulemista ja sitä, että me ei tavallaan niin kuin lähdetä se oma professio niin kuin työkalu kädessä ratkaisemaan sitä ongelmaa, vaan maltetaan ensin pysähtyä mielellään yhdessä niin kuin kuuntelemaan, että mikä se ongelma on, mitä ollaan ratkaisemassa. Mulle tietysti se tärkein kysymys siinä johtamisessa on tavallaan se, että miten ymmärretään se laajempi systeemi, joka siihen lapseen ja nuoreen liittyy. Et
että mä koen, että se on niin kuin tosi tosi tärkeä osa sitä johtamista. Osataan tehdä myöskin sitä näkyväksi ja niin kuin sitä kautta päästä sitten niihin käytännön tarpeisiin kiinni. Puhutaan semmoista kieltä, mitä se lapsi ja nuori itse ymmärtää, koska silloin niin kuin täytyy riisua aika paljon sitä niin kuin professiota pois, ja usein silloin sit tulee semmoisia termejä, jotka myöskin niin kuin yli sektorirajojen tulee ymmärretyksi. Hyvä, eli etäyhteyksien päästä tullut kysymys, että tuleeko tämä muu materiaali jakoon nettiin? Joo, kyllä tulee, eli tämä jää sinne kaikkinensa niin kuin olemaan. Ei tarvitse sitä alkaa metsästä. Mutta mitä tässä nyt mä mietin sellaista, että on kiva päästä heti vähän virittäytymään siihen ajatteluun ja tunnustelemaan, että mitä ajatuksia syntyi. Niin tässä kohtaa voisi tehdä niin, että jos siellä etäyhteyden päässä olevat voisi keskustella keskenään. Mulla on tämä vähän niin kuin pimeässä hampuilua, kun mä en tiedä, kuinka moni siellä on samassa työpisteessä tai onko siellä yksin olijoita, mutta katsotaan, miten se luonnistuu. Mutta jos nyt ihan parin minuutin ajan siellä etäyhteyden päässä kävisitte keskustelua siitä, että mitä tämä ajatuksia toimintakulttuurin muutoksesta ja pyrkimyksestä tämä Olli-Pekka Heinosen haastattelu herätti, ja me tehdään se sama sitten täällä paikan päällä olijoiden näkökulmasta. Joo, eli nyt äänet lähtee, Panu laittaa äänet pois siksi aikaa, että me käydään täällä se pari minuutin keskustelu ja sitten voitte käydä sen siellä ja jatketaan ihan hetken kuluttua yhdessä. Mä luulen, että tämmöinen pari minuutin porina olisi tässä päätöksissä ja me ollaan taas varmaan linjoilla. Jatketaan. Ihana, kun tämä virittää tämmöistä lämminhenkistä rupattelua. Aina on ikävä katkaista, mutta onneksi me päästään vielä monta kertaa tämän päivän aikana juttelemaan. Ja nyt olisi kiva kuulla, että mitä ajatuksia siellä syntyi. Ja siellä etäyhteyden päässä olijat voi lähettää ajatuksia joko siihen WhatsApp-viestillä tai sitten maikki.arola@lohja.fi sähköpostilla. Ja nyt me voitaisiin niin kun alkaa miettimään yhdessä tässä. Mä ajattelin, että mä istun, niin se on mukavampi. Ei pönötä tavallaan seiso. Mikrofonia pitää kierrättää, koska muuten ei mene kommentti myöskään tuonne. Mutta ei jännitetä sitä, että yritetään pysyä rentona. Mä huomaan, että mulla itsellä tässä vähän semmoinen, että miten mä olen ja kuinka olla dialoginen silloin, kun yrität ajatella tuntematonta ja olevaa tässä läsnä. Minkälaisia ajatuksia? Mistä te puhuitte? Mistä te puhuitte paremmin? Me ollaan siis Taru Rahkava ja Satu Meriläinen Poroslohjalta, asiakkuuspäällikköjä molemmat. Ja me itse asiassa puhuttiin ihan siitä, että meillä on paljon oppimista siitä, että me opetellaan kuuntelemaan asiakasta. Et meillä miten me ollaan puhuttu tosi paljon Lohjalla tästä asiasta ja siellä niin kuin jotenkin tulee sellainen ehkä ajatus mieleen, että pelätään sitä, että asiakkaalta tulee paljon vaatimuksia meille, joita me ei pystytä olemassa olevilla resursseilla sitten antamaan kuitenkaan heille. Et sen sijaan, että me mietittäisiin, että miten me ratkaistaan niitä asioita, että ehkä voi saattaa löytyä jotain muitakin kuin ne, mitkä meillä on valmiina siellä. Et se kuuntelemisen opetteleminen on ehkä nyt sitten se ydinkysymys tässä kaikessa, että siitä me puhuttiin. Joo. Mennäänkö ihan järjestyksessä ihan tämän mikin takia, että on helpompi kierrättää? Kiitos. Okei, eli Marjana Pispa Folk Helsanilta. Te puhuitte kuuntelemisesta ja me puhuttiin ehkä sitten enemmän siitä puhumisesta. Eli siitä, että miten tärkeää on puhua oikeista asioista suoraan, mutta kauniisti. Tai kauniisti, mutta suoraan. Jotta myöskin yhteisten keskusteluiden jälkeen niin kaikilla on yhteinen ymmärrys siitä, että mistä asioista on puhuttu. Joo. Mä oon Pekka Puukko, Omakamu ry:stä toiminnanjohtaja. Ja me tässä keskusteltiin siitä, että on tavallaan tällaisen toimintakulttuurin muutoksen aika, niin se tulee vähän niin kuin myöhässä, mutta hyvä jos nyt tulee, että aika paljon professioiden kautta asioita ajateltu ja korkea aika kuunnella niitä kohteita tai niitä ihmisiä, joiden kanssa me tehdään työtä, joiden hyväksi tehdään työtä.
Joo, Anu Lyytikäinen SOS-lapsikylästä ja puhuttiin juuri siitä, että on tosi tärkeää, että tulee koko toiminta kulttuuriin se muutos. Ja juuri tässä tuoreesta muistista on, meillä oli lauantaina kehittämispäivä tuossa perhekuntoutuksen asiakkaiden kanssa ja siellä erityisesti tuli myös näitä kokemuksia, nousi esille, että kuinka tärkeää se on, että otetaan mukaan siihen kehittämistyöhönkin ja siihen vaikuttamaan siihen, mitä ne työn sisällöt on. Hienoa. Onko Maikki sieltä etäyhteyden päästä tullut? Okei, hyvä. Eli rohkaisee edelleenkin, että sieltä etäyhteyksen päästä samalla tavalla vaikka kirjallisesti, niin sitten voi Maikki lukea niitä sitten tässä, niin saadaan teidänkin ääntä kuuleville, pääsette osalliseksi. Joo, eli se, että musta toi niin kun Olli-Pekka Heinosen haastatteluvideo kuvastaa hyvin sitä, että niin kun kaksi toimintakulttuurin muutoksen kaksi asiaa. Kohtaaminen, osallisuus kaiken kaikkiaan, kuulluksi tuleminen ja sitten laadukkaan yhteistyön tekeminen tai yhteistoiminta. LAPE-ohjelmassakin nyt kun ollaan sen äärellä, niin mitä on niin kun sanottu, että mitä se toimintakulttuurin muutos on? Ajattelemista uudella tavalla, tekemistä uudella tavalla ja sitten se vaatii vielä johtamista uudella tavalla. Ja et millä tavalla, että niin kuin tässäkin tuli esiin tässä teidänkin puheenvuorossa, että eihän nämä uusia nämä asiat varsinaisesti ole. No Sokrates ja Platon on jo aikoinaan näistä asioista puhunut, että hyvinkin vanhoja voidaan todeta. Mutta se, että mitä se vaatii sitten. Mä itse ajattelen, että jotta pystytään ajattelemaan uudella tavalla tai tekemään uudella tavalla tai johtamaan uudella tavalla, niin meidän täytyy käydä yhteistä dialogia. Ei ole mitään sellaista niin kuin ikään kuin oikotietä onneen, vaan että sitten täytyy olla tilaa ja aikaa ajatella yhdessä ja käydä dialogia siitä, että niistä kulloinkin kyseessä olevista asioista. Me puhutaan, me ollaan tehty meidän tiimissä, mä en ole itse ollut osallisena kaikkia niitä vuosia, mutta melkein 30 vuotta yhteiskehittämällä työtä kuntien toimijoiden kanssa ja nyt sitten maakuntien toimijoiden kanssa. Ja sieltä tämä on oikeasti ollut sellaista kädet savessa tekemistä ja sitä kautta onkin syntynyt hyvä ymmärrys siitä, että oikeasti käytännön työntekijöiden kanssa yhdessä syntynyt hyvä ymmärrys siitä, että minkä asioiden pitäisi muuttua tai edistyä. Jos puhutaan muutoksesta, niin haetaan ilmeisesti edistystä johonkin asiaan. Ja sitten Nurmijärven ja Rovaniemen kuntien kanssa meillä oli semmoinen 3 vuoden intensiivinen kehittäminen, koko kunnan tasolla tapahtuva kehittämishanke. Ja he ovat jatkaneet sen jälkeen kummassakin kunnassa omaa työtänsä omalla tavallaan. Ollaan yhteydessä, mutta että he tekevät sitä itsenäisesti, mutta sieltä nousi sitten tämmöinen määrittely, että mistä me puhutaan, kun me puhutaan, me puhuttiin silloin palvelukulttuurin muutoksesta ja nyt puhutaan toimintakulttuurin muutoksesta. Mistä me puhutaan, niin alettiin puhua varhainen avoin yhteistoiminta. Ja tämä tuli sieltä kuntien, nousi sieltä omasta, että jos ajatellaan, että aika yksinkertainen niin kuin 3 sanaa, mutta että mitä työtä, mitä pohtimista, mitä ajattelua, kuinka paljon yhteistä aikaa se on vaatinut, että ollaan päästy siihen konsensukseen, että koko Rovaniemen kaupungissa puhutaan varhaisen avoimen yhteistoiminnan kulttuurista esimerkiksi. Mahdollisimman varhain, mahdollisimman avoimesti ja yhteistoimimalla. Tässä on niinku hauska nyanssi näistä, niinku, että mitä siellä yhteisen ajattelun äärellä tapahtuu. Et esimerkiksi Rovaniemellä oli sitä mieltä, kun siinä oli ensin, että yhteistyö. Niin oli sitä mieltä, että ei oikein tuo yhteistyö ei kuvasta nyt sitä, mitä me ollaan tekemässä. Ja näähän on sitä parhaimmillaan, mitä tapahtuu, kun on, meille annetaan aikaa, että me päästään yhdessä moniäänisesti ajattelemaan asioista. Nyt sitten, kun tämä on rakennettu dialogisesti, niin ajateltiin vielä tässä kohtaa niin kuin pysähtyä vähän pidemmäksi aikaa. Mä en tiedä, tarvitaanko me ihan 10 minuuttia, mutta pohtimaan sitä me voidaan tehdä sillä tavalla täällä lähiosallistujien joukossa, että te voitte olla 2 ryhmässä ja suljetaan taas äänet siksi aikaa etäyhteyden päässä sitten ratkotte, että millä tavalla pääsette yhdessä ajattelemaan asiaa. Mutta kun me puhutaan toimintakulttuurimuutoksesta. Mitä se itse asiassa on? Ja tämäkin heräsi niin kuin tämä kysymys. Me oltiin Pirkanmaalla Päivin kanssa. Siellä oli 64 esimiestä. Ja se ei ollut, siellä ei ollut pelkästään siis LAPEen
kytköksissä olevia esimiehiä paikalla, vaan että oli laajemmin lasten, nuorten ja perheiden kanssa toimivien esimiehiä. Ja siellä nousi se, että tästä olisi ehkä hyvä, kun kokeilemalla opitaan. Tämä olisi ehkä hyvä tähän alkuun käydä yhteistä pohdintaa, pysähtyä ajattelemaan, mitä me tarkoitetaan se toimintakulttuurin muutoksella. Eli nyt, jos tässä kohtaa käytetään siihen, että jos meillä on ajatus, että muutoksen pyrkimyksenä edistää jotakin, ja tällähän ei tarkoiteta missään nimessä, että kaikki se, mitä ollaan tähän saakka tehty, niin olisi jotenkin kelvotonta. Ei muuteta sitä olemassa olevaa hyvää, vaan että mitkä on niitä asioita, kuultiin, että te pohditte, että kuulluksi tulemista pitäisi parantaa, edistää. Te pohditte, että miten puhutaan, teiltä tulee toimintakulttuuri. Että tavallaan me ollaan puhuttu jo näistä, mutta se, että mitä se itse asiassa tarkoittaa, mitä toimintakulttuurin muutos tarkoittaa sinulle, mihin sillä pyritään. Niin otetaan nyt sellainen, olisiko se kuitenkin, kun me ollaan isommassa porukassa, 10 minuuttia varmaan aika hyvä tähän kohtaan. Mä katson kellosta aikaa, että mä osaan pysyä. Niin sammutetaan nyt äänet, 10 minuuttia aikaa, pohditaan. Kääntykää te vaikka ihan selkeästi yhteen ja te yhteen. Ja mitä toimintakulttuurimuutos on sinulle? Eli 10 minuuttia kului kivasti poristessa. Mitä? Nyt se ääni kuuluu. Hyvä, hienoa. Nyt sitten jännittävää kuulla, mistä kaikesta te puhuitte. Päivi laittaa teille mikkiä. Mennään taas tällä tavalla, ei vapaaehtoisesti vaan. Mitenhän tämän kiteyttää tämän kaiken? Tämä alkoi varmaan siitä, että pohdittiin, että me ollaan vuosikymmeniä rakennettu jonkun tietynlainen organisaatio ja me ollaan opetettu meidän kuntalaisetkin toimimaan sen mukaisesti. Ja odotukset on sen mukaisia molemmilla puolilla. Et sen kääntäminen toiseen suuntaan on iso työ. Ja edelleen palattiin siihen, että kuinka meille on aika pelottavaakin ottaa asukkaita mukaan työryhmiin ja asiakkaita mukaan juttelemaan meidän kanssa asioista. Että oltaisiin niin kuin samassa rintamassa kaikki kehittämässä asiakkaiden hyväksi asioita. No sitten me päästiin päiväkotimaailmaan ja koulumaailmaan ja vanhempainiltoihin ja vanhempainyhdistyksiin, että onko niiden niin kuin, esimerkiksi vanhempainyhdistysten tehtävä se, että ne kerää rahaa, vai voisiko se olla ehkä se, että puhutaan opetussuunnitelman toteutumisesta tai varhaiskasvatussuunnitelman toteutumisesta tai arvioidaan tai jotain muuta tämän tyyppistä. Ihmeteltiin sitä, kun vanhemmat eivät osallistu vanhempainiltoihin ja sitten syyllistetään vähän, että ne eivät kiinnostuneita lastensa asioista, kun voitaisiin ehkä katsoa peiliin. Mitä se voisi olla. Ja sitten siitä, että asukasraateihin ei tulla, kun niitä järjestetään, niihin ei tulla. Että pitäisikö meidän kääntää ajattelu niin päin, että me mennään sinne, missä asukkaat ovat, keskustelemaan asioista. Sitten me puhuttiin Wilmasta, minkälainen viestinnän väline se on, että onko se sitten kuitenkaan se, mitä vanhemmat toivoo. He haluavat sitä ihmisen kohtaamista. Mitä mä unohdin? En mitään. Näköjään. Eli jos mä kuulen oikein, niin, kohtaaminen on siellä ytimessä, mistä te puhuitte toimintakulttuurin muutoksessa. Sä kerroit, että te pohditte, että edelleenkin pelottaa olla asiakkaiden kanssa yhdessä suunnittelemassa. Puhitteko te siitä, että mikä siinä on pelottavaa? No se liittyy siihen asiaan, mitä mä eka kerran jo sanoin, että jotenkin pelätään niitä vaatimuksia ja ehkä pelätään myös semmoisia syytöksiä, että me ei ehkä hoideta jotain hyvin. Ja sä puhuit siitä ripustautumisesta, että kontrollin menettämisestä. Joo. Mitä sitten sä puhuitte siitä, että mitäpä jos käännettäisikin toisinpäin, että mentäisiin sinne, missä ne ihmiset ovat? Mikä tällä hetkellä estää menemästä tai mitkä on niitä haasteita, mitä asioita pitäisi teidän mielestä ratkoa, jotta se kääntyisi siihen suuntaan? Nyt mä puhun ihan, mitä mä ajattelen itse, niin meidän pitäisi olla enemmän kiinnostunut ihmisistä, mitä he tekevät,
missä he käyvät, mitä he harrastaa ja niin edelleen, että me tiedetään, missä he ovat. Esimerkiksi, no ikääntyvistä on aina helppo puhua mun esimerkiksi, että niillä on eläkeläisten kerhoja päivässä aikaa, minne voi mennä sekaan, vaikka kutomaan sukkaa, mitä mä oon itse tehnyt. Mutta sitten on tietysti se, että meidän työajat on varmaan joillekin kanssa sellaisia, että niissä ollaan kiinni, että ilta-aikaan ei haluta tehdä ehkä niitä vierailuja ja varmaan tämän kaltaisia asioita siellä on. Niin ehkä se on aika pelottavaa sekin mennä sinne heidän keskelle, niin kuin ikään kuin kuvitella tuollaisia maalitauluna. Meillä on paljon tekemistä sen suhteen, että me luotetaan toinen toisiimme. Ja se ensiksi pitää olla kiinnostunut ja kohdata niitä ihmisiä ja tulla tutuksi. Ja sitä työtä pitäisi tehdä enemmän. No toi on kiinnostava, toi sä nostit sen odotukset esiin siinä, että ollaan järjestetty sellainen palvelurakenne, että se toimii odotusten mukaisesti, niin tämä on aika kiinnostava, mielenkiintoinen. Olisi mukava käydä pidempäänkin tästä pohdintaa, että okei, että jos me ollaan itse rakennettu tällainen systeemi ja me huomataan, että me ollaan opetettu ihmiset toimimaan siinä systeemissä tiettyjen odotusten mukaisesti, niin tässähän on todella hyvä dialogi, että mitä me voidaan itse asiassa yhdessä tehdä tai keitä olisi hyvä kutsua pohtimaan sitä, että mitä me voidaan tehdä, jotta me ratkotaan niin ihan arjen tasolla, mutta että ihan joka tasolla näitä kysymyksiä. Haluatteko te sanoa vielä jotakin ajatuksia lisätä? Niin. Mä en tiedä, vaikuttaako tämä striimaustalla millään tavalla. Tämä on ihan innokkuutta löytyy tähän puhumiseen. Tämä on just kun yksi mies paikalla. Niin. Mutta tässä kohtaa. Okei, niin no me lähdettiin puhumaan sellaisesta asiasta, että yleensä tällaiset niin kuin valtarakenteet jo siellä työpaikalla. Että jos siellä on vahvat valtarakenteet, niin se vaikuttaa myös siihen, miten me kohdataan niitä meidän asiakkaita. Että tavallaan annettaisiin, ei olisi niin, kuin, niin hierarkista se homma, että enemmänkin olisi kyse siitä, että kuka hoitaa mitäkin tehtäviä, eikä se, että kuka sattuu olemaan pomo. Että annetaan niin kuin se, myös se vapaus ja toisaalta myös vastuu sille työntekijälle, että se ottaa itse asiakseen hoitaa ne suhteet sinne esimerkiksi lapsiin ja perheisiin ja kannustaa sitten esimiehen tehtävä oikeastaan vaan kannustaa siinä, että hyvä toimii hyvin ja tavallaan se kulttuuri tukee myös sitä, että me myös omassa toiminnassa rivityöntekijälläkin pystyy paremmin ehkä kohtaamaan ja toisaalta johto voi tukea sitä, että se asenne niitä perheitä ja lapsia kohtaan on sellainen, että me halutaan oikeasti auttaa ja puhutaan tavallaan niin kuin ihminen ihmiselle vähän enemmän samalta tasolta. Tämä oli kai se, mitäs kaikkea muuta? Minä jatkaisin. Niin, siitä ehkä puhuttiin myös, että se yhteistoiminnallisuus tarvii myös jonkinnäköisiä rakenteita, että missä se sitten mahdollistuu. Ja myös sit puhuttiin siitä, että mitä yksittäinen työntekijä tarvitsee myös, että pystyy asettumaan sellaiseen oikeasti aitoon ja dialogiseen suhteeseen asiakkaan kanssa. Että tarvitsee myös rohkeutta ja semmoista niin kuin kokemusta myös, että voi tehdä virheitä ja semmoista, niin kaikkea mitä se dialogisuus myös niin kuin on. Kiinnostavaa, että kävitte keskustelua rakenteiden, vallan, inhimillisyyden, niin kuin oikeasti ehditte käydä monella tasolla keskustelua, mutta teidänkin pohdinnassa, jos mä kuulin oikein, niin toimintakulttuurimuutos tarkoittaa laadukasta kohtaamista. Joo. Maikilla on sieltä etäyhteyksien päästä. Etäyhteyden päässä on ollut muun muassa teemoina keskustelussa yhteistyörajojen poistaminen. Puolesta tekemisen kulttuuri on edelleen tällä hetkellä olemassa.
Tämä on mun mielestä hirmu tärkeä teema itse niin kuin nuorisotyöstä ponnistajana, niin voin niin kuin allekirjoittaa sen, että paljon niin kuin näyttäytyy palveluissa se, että nuorisotyössä ollaan niin kuin mahdollistajia ja tavallaan pyritään aktivoimaan asiakkaat toteuttamaan itse sitä, mitä he haluavat ja ikään kuin vaan availlaan ovia siihen. Mutta että monissa muissa palveluissa ollaan vähän toisen tyyppisessä tilanteessa. Ja sitten täällä lukee, että kotipalvelun saaminen joustavammaksi ja tietenkin sitten tiedon kulku eri professioiden välillä on niin kuin myös yhtenä asiana ja liittyy varmasti just näihin valtarakenteisiinkin, mistä äsken keskusteltiin. Hyvä. Hienoa. Kiitos sinne etäyhteyksien päähän näistä ajatuksista. Me käytiin tuolla pienessä ryhmässä myöskin Porinaa toimintakulttuurimuutoksesta ihan samalla tavalla tuolla nurkassa. Ja mä jotenkin itse jäin siinä miettimään, että mä yksinkertaistan mielelläni asioita. Sitten mä mietin, että mulle kaksi asiaa, mitkä johtaa niin kuin toimintakulttuuri tai kertoo toimintakulttuurin muuttuneen, on se, että kohdataan ihmiset ihan joka paikassa kunnioittavasti. Mitä se sitten niin kuin tarkoittaa? Siitäkin saisi ihan hyvän pohdinnan aikaiseksi, mutta en ala tässä sitä käymään. Ja toinen asia sitten, että ihan niin kuin missä tilanteessa tahansa, on se johtamisessa, asiakastyössä, poliittisessa päätöksenteossa, missä tahansa toimimisessa, niin ensimmäinen ja tärkein kysymys on itselle aina. Keiden kaikkien tulisi olla mukana tässä dialogissa? Ja sitten mä mietin, että eihän se ole tämän vaikeampaa. No, mutta ehkä se ei ihan tällä hoidu. Mutta mä pyysin Maikkia vielä kertoa. Maikki tuotti tuossa teidän kehittämistyöstä jännittävän, hyvin arkilähtöisen näkökulman, jos sä pystyisit Maikki meille sen sieltä vielä kertoa. Joo. Eli meillä oli Uudellamaalla tämmöinen työpajatyöskentely yhden työpajayhteydessä, missä kartoitettiin asiakastyön universaaleja kysymyksiä. Meillä oli tämmöinen ajatus, että pyritään koostamaan 5 tärkeitä kysymystä, joita pitäisi ainakin muistaa asiakkaalta kysyä jokaisessa asiakastapaamisessa. Ja meillä työpajatyöskentelyyn osallistui siis kuraattoreja, terveydenhoitajia, nuorisotyöntekijöitä, lääkäreitä, neuvolatyöntekijöitä, you name it, siis kaikenlaisia ammattilaisia. Meillä oli 3 eri ryhmää, lapset, nuoret ja perheet. Ja kaikilta näiltä näkökulmilta niitä käsiteltiin. Sitten samoin vielä ikääntyneiden kärkihanke Uudellamaalla teki tämän saman tehtävän. Eli nyt nämä tuotokset kattaa siis kaiken niin kuin raskausajasta aina sinne elämän viimeisille metreille saakka. Ja voitteko uskoa, niitä kysymyksiä todellakin on 5. Ensimmäinen menee siihen kategoriaan, että on tarkoituksena kartoittaa nykytilaa ja se kysytään näin, mitä kuuluu. Seuraavaksi selvitetään asiakkaan omaa näkemystä, miten voisin olla avuksi. Sitten hahmotetaan kokonaistilannetta ja tehdään se näkyväksi, miten tilanteesi on muuttunut. Tilannekuvaa vahvistetaan kysymällä, mihin tarvitsisit lisää apua ja tukea. Ja lopuksi vahvistetaan työsuunnitelma kysymällä, voinko vielä olla jotenkin avuksi. Ja tässä on sitten mukana tämmöisiä täydentäviä kysymyksiä, muun muassa keiden kaikkien pitäisi olla pöydän ääressä ja vaikuttaako tämä sinun tilanteesi jonkun muun elämään. Esimerkiksi aikuissosiaalityössä on todella tärkeää selvittää, että onko lapsia tai päihdepalveluissa onko lapsia. Ikääntyneeltä voidaan kysyä, että vaikuttaako tämä aikuisten lasten elämän järjestelemisiin ja asioihin tämä sun tilanne ja näin poispäin. Mutta siis todella herkulliset kysymykset ja olen todella iloinen, että tähän on käytetty valtion rahaa ja näin mittavasti, että ollaan päästy just oikeiden asioiden äärelle. Mutta just Katjan kanssa ja Päivin kanssa puhuttiin, että laitetaan nämäkin matskut sinne koulutusmateriaaliin ja tämänkin päivän liitteeksi, niin pääsette niihin käsiksi. Mutta tällaiset siis Uudeltamaalta ja ihan saa käyttää koko Suomessa, että ihan vapaata riistaa. Hienot ja varmastikin aika tutut meille kaikille, mutta kiva kun ne tehdään näkyväksi ja mikä siinä onkaan kun me ollaan siellä töissä,
ammattilaisina, niin sitten jostakin syystä, onko mitkä ikinä ne selittävät tekijätkä on, niin nämä 5 kysymystä saattaa, väittäisin, että saattaa jopa olla tilanteita, että yhtäkään kysymystä niistä ei kysytä. Mä en tiedä, onko mä väärässä, mutta mä veikkaisin, että tällä niin kuin kokemustiedolla tai että sillä tutkimustiedolla, mitä meillä on, niin voi olla tilanteita, että näistä 5 arkisesta kysymyksestä yhtäkään kysymystä ei kysytä. Ja se on surullista. Mä näytän ihan tarkoituksella tällaisen niin kuin hyvin niin kuin vanhahtavan ja vanhan. Eivor nyökkäile tuolla takapenkissä, että on hyvin tutun näköinen. Sen verran mä tein tähän niin kuin lievennystä on tehnyt, että mä en uskaltanut puhua rajasysteemeistä tai rajapinnoista, koska mä oon ymmärtänyt, että nyt meidän niin kuin täytyy ajatella positiivisemmin ja puhua yhdyspinnoista. Mutta mä edelleenkin olen itse sitä mieltä, että ne ovat rajapintoja niin kauan kuin niistä tehdään yhdyspintoja. Mutta se, että mistä tässä kaikki, me ollaan puhuttu toimintakulttuurimuutoksesta, kohtaaminen ja yhdessä toimiminen, 2 keskeistä asiaa. Meillä on yhteistoiminnan tarve. Yhteiskunta, moderni yhteiskunta pitää sisällä erilaistumista, pirstaloitumista, yksin pärjäämisen kulttuuria ja niin edespäin. Meidän täällä tuli jo keskustelussa esiin, että me olemme rakentaneet systeemin, ihmiset ovat rakentaneet systeemin. Mä en tarkoita tällä puheenvuorolla, että systeemi olisi pelkästään paha. Me tarvitaan myös erikoistumista, me tarvitaan monologisuutta ihan samalla tavalla, mutta sitten täytyy myös ymmärtää ja ottaa näkökulma siitä, että ihmisten arki on kokonainen. Sitä ei voi, ihmistä ei voi pilkkoa arkensa mukaan osiin. Ja silloin se asettaa meille vaateen siitä, että me tehdään, ylitetään niitä rajapintoja, tehdään niistä yhdyspintoja ja tehdään yhteistyötä. Ei niin, että se ihminen, asiakas olisi siellä kannattelemassa sitä verkostoa, vaan että me ammattilaiset tehdään se puolesta. Meillä on varmaan kaikilla saattaa tulla lukuisia esimerkkejä sellaisista monitoimisista ihan ilman mitään erityisten suurta apua tai huolta aiheuttavaa tilannetta, niin että missä on joutunut sellaiseen tilanteeseen, että on kannatellut itsestä verkosta. Mä tietenkin, kun mä oon vuosia tehnyt työtä, niin mä oon tuolla terveydenhuollon puolella muun muassa huokassut ja sanonut omien lasten kohdalla, että kuulkaas nyt jonkun teistä täytyy ottaa koppi, se ei ole minun tehtävä. Ja sitten sen jälkeen on alkanutkin tapahtumaan paljon hyvää, mutta mietin vaan, että joku sellainen äiti tai isä, tai isoäiti tai isoisä, joka ei välttämättä ole tällaista osannut ääneen sanoa, niin kuinka pitkään on sitten kannatellut itse tätä verkostoa, koska se vaatii kuitenkin, että yhteistyötä. Mutta joo, siellä puhutaan rajoilla ja rajojen ylittämistä punaisella yhdyspinnat. Ja tosiaan tarvitaan siis, se jäsentää meidän toimintaa, että meillä on erikoistunutta ja sektoroitunutkin palvelujärjestelmä, se helpottaa yksinkertaista, antaa struktuuri. Mutta sitten meidän pitää osata joustavasti luovia tuossa koko systeemissä, eikä niin, että pysyttäisiin ja pitäydyttäisiin siinä omassa sektorissa ja muu ei kuulu mulle. Kokonaisvaltainen arki huomioin ja lähtee sieltä. Niin kuin Arto Haveri Tampereen yliopistosta on sanonut, että tähän LAPEen liittyy, että jos meillä olisi lapsi ja perhe tässä kämmenellä, niin yhteistyön haasteet poistuisi. Silloin kun me aidosti pystytään, ja sehän on toimintakulttuurin muutos, me aidosti pystytään kääntämään se niin, että me lähdetään lapsi ja perheen tilanteesta liikkeelle. Kysymällä ensin, mitä kuuluu, ja päätymällä 5. kysymykseen, että miten vielä voisin auttaa. Niin sitten ainakin, en mä tiedä poistuuko ne kokonaan, mutta ainakin ne helpottuu huomattavasti ne yhteistyön haasteet. Mutta sitten on toinen on kohtaamisen tarve, mistä tässä jo puhuttiinkin. Mä oon jakanut tässä tätä ehkä enemmän nostaa esille sitä, että mehän ollaan pitkään puhuttu, että me ollaan vuorovaikutus, ihmissuhdetyöntekijät, me ollaan vuorovaikutustyöntekijöitä. Ja sitten onko se sitten alkanut liukumaan kohtaamistyön puolelle, mikä on sitten mun ymmärryksen mukaan vaativampaa kuin vuorovaikutustyö. Mä oon tuossa vähän jäsennellyt, että mitä niillä kahdella tarkoitetaan. No, vuorovaikutustyö,
siinä on selkeä malli, esimerkiksi se voi olla kokousta, jaetaan puheenvuoroja, minä kerron oman näkemyksen, sinä tuot oman näkemyksen. Siinä huomioidaan myös ihmisten erilaisuus, opetellaan vuorovaikutustaitoja, että miten kuunnella ja olla läsnä ja kysytään, osallistutaan. Miten sitten kohtaamistyö eroaa? No se on sit, mä ajattelin, että se on enemmän sitä dialogista, että me tullaan vähän tyhjänä tauluna yhteen. Meillä on joku teema, minkä takia me tullaan, ja sehän on merkityksellistä, että me koetaan kaikki itsemme osalliseksi siihen teemaan nähden. Ei tule sellaista, että tämä on nyt ihan väärä paikka mun olla. Mutta sitä maailmaa ei voi etukäteen hallita. Se on kiinnostavaa, yllättävää, mitä kaikkea siellä syntyy yhdessä dialogia käymällä. Vaatii responsiivisuutta, vastataan toiseuteen. Kehollisuuden huomista uteliaisuutta, se vaatii vielä suurempaa läsnäoloa kuin vuorovaikutustyö. Ihminen kohdataan yksilönä, eikä välttämättä ratkaisuja, ja se on hyvä asia, jos me ei yritetä edes etukäteen miettiä. Perinteisen, jos ajatellaan asiakastyössä, niin se ehkä niitä pelkoonkin vaikuttavia tekijöitä on se, että me ollaan totuttu siihen, että me ollaan opetettu meidän asiakkaat odottamaan, että me ollaan asiantuntijoita, joilla on ratkaisu. Mutta sitten kun meidän pitäisikin, että meidän asiakkaatkin odottaa, että no sähän olet opettaja tai sä oot sosiaalityöntekijä tai lääkäri, niin sunhan se pitäisi tietää. Sano sinä, kerro mulle kärjistäen, jos ajatellaan näin. Mutta se, että kun mennäänkin ihan mahdollisimman puhtaalla agendalla ja kysytään, mitä kuuluu, annetaan asiakkaan määritellä. Tai että ollaan me sitten johtajatyöntekijät. Esimies kysyy, että mitä kuuluu, mitä teille kuuluu, mikä tilanne on. Saadaan näkyväksi ne asiat, mihin itse asiassa on hyvä pysähtyä ja tarttua. Eli siirtymistä vuorovaikutustyöstä kohtaamistyöhön ehkä tässä yhteiskunnan näkökulmassa. Sitten tässä on vähän tämmöinen, mä mietin tätä vähän pitkään, että onko tämä niin kuin kirjoitettu jotenkin niin kuin negatiivisesti, että tässä ei ole sellaista positiivista virettä, mutta sitten mä totesin, että kyllähän niin kuin haasteetkin on hyvä nostaa näkyväksi, että ei niitä, niistäkin on ihan hyvä jutella. Et mikä sitten meitä estää kohtaamasta toisia kunnioittavasti? Mikä meitä estää tekemästä laadukasta yhteistyötä? No ainakin silloin, kun meillä on vahva huoli, meillä on epävarmuus siitä, että miten ratkoo. Yleensä se tulee siinä vaiheessa, kun omat toimintamahdollisuudet ei riitä, niin sitten alkaa, että nyt hädissään tämä asia. Huoli on suuri, pitää saada ratkottua jotenkin, mutta en tiedä miten. Ja nehän on niitä niin kuin yhteistoiminnan tai verkostotyön kohtia, jossa pitää lähteä, ei mennä kohti monologisuutta, niin kuin tässä on nostettu haasteeksi, että niin kuin nyt tulee halu, sehän on hyvää tarkoittava halu sekin, halu tarttua johonkin, saada hallintaa se asia, jotta päästään auttamaan ja ratkomaan tilannetta. Mutta sitten taas se kohta on se, missä pitäisi rohjeta painaa jarrua, pysähtyä ja avata dialogille. Keitä muita mä tarvin tähän mukaan? Yksin en pysty tätä ratkomaan. Keitä? No ainakin mukanahan on jo asiakas, mutta yhdessä miettiä keitä muita. Avataan sitä dialogille. Mutta haasteena on se, että silloin kun huoli on suuri, on se sitten valtiovallan budjetti, voiko se olla niin suuri, että silloin lähdetään monologisesti viemään eteenpäin. Tai sitten asiakastyössä huoli asiakkaan selviytymisestä ja pärjäämisestä. Asiantuntijakeskeisyys, jos me puhutaan asiakaslähtöisyyttä, lapsi- ja perheystävällisyydestä Lapessa, niin se, että meillä on pitkät perinteet, mikä täälläkin tuli meidän keskustelussa esiin, pitkät perinteet siihen, että meidän täytyy olla asiantuntijoita ja se ei ole kenenkään vika, mä en syyttele. Siis se on hyvin haastavaa muuttaa sitä ajattelua, koska me ollaan hyvä tarkoittain pitkään tehty työtä niin, että se ajattelu lähtee sieltä palveluista käsin ja asiantuntijoista käsin. Sitten on toisen työn tuntemattomuus. Sekin tuli tässä jo niin kuin meidän pohdinnassa esille. Se, että kun me tehdään yhteistyötä, meillä on erilainen lainsäädäntö, meillä on erilainen ammattikieli, meillä on erilaiset toimintamahdollisuudet, erilainen tulokulma, nyt tässä tapauksessa lapsen ja perheen niin kuin auttamiseksi. Ja kun tätä ei tunneta toisen työtä, niin se sitten muodostuu haasteeksi tehdä yhteistyötä.
tulee oletuksia ja odotuksia, joita ei ehkä pystytä sitten täyttämään. Sitten on kyllä meillä on vähän semmoinen sisäänrakennettu houkutus sitä hallintaa saada aikaiseksi myös niin, että yritetään muuttaa toisia. Kyllä me, mutta kun ne toiset, kun ne ei ymmärrä siellä koulun puolella, me lastensuojelussa sanotaan, että kun ne ei siellä koulun puolella ymmärrä tai varhaiskasvatuksessa, niiden pitäisi aikaisemmin. Tätä keskustelua hyvin paljon kuulee kuulemma edelleenkin, kun mä ajattelin, että se on silloin, kun mä oon ollut vuosia sitten niin kuin oikeistöissä, niin mä ajattelin, että se on sitä, silloin siihen aikaan oli, mutta ei enää. Mutta tämäkin edä, että jos me puhutaan toimintakulttuurin muutoksesta, että näistä asioistahan on puhuttu jo vuosia eri käsitteillä. Ihan samalla tavalla elää sekin, että me ei niin kuin tunneta kuitenkaan vielä toistemme työtä niin, että sitten kun se hallinnan tunne tarvitaan, niin halutaan muuttaa ennemmin toisia, kun muutetaan omaa toimintaa. Musta toi, nämä vanhempainilta-esimerkit, mitä sä nostit tuossa aikaisemmin, niin, tai että mennään sinne, missä ne ihmiset on, ihmisten pariin, niin se on hyvä esimerkki siitä, että kun eihän me toisia voida muuttaa, mutta miten mä voin muunnella omaa toimintaa sen suuntaiseksi, että se mennään kohti parempaa. Yleensä tietäminen tappaa uteliaisuuden. Uteliaisuus, siis sillä sanalla on joskus vähän semmoinen niin kuin kyläyhteisössä ennenkin negatiivinen kaiku, mutta tässä tapauksessa hirveän positiivinen, että suuntaudutaan kiinnostuneena toiseen. Ollaan oikeasti uteliaita kuulemaan, että mitä sä ajattelet. Ahaa, koska se lisää aina mun ymmärrystä, kun mä kuulen, mitä muut ajattelee. Mutta jos mä tiedän aina kaiken, niin kukaan ei edes halua ajatella ääneen mun seurassa. Tietäminen. Ja sitten jos mä valmiiksi ajattelen, että joo, mä tiedän tämän jutun, niin mun mieli on kiinni, enkä mä suuntaa yhtään uteliaana kuuntelemaan, että voisiko tästä ajatella jotenkin muillakin tavoilla. Sama kiinnostus erilaisiin näkökulmiin. Myös itsensä kuuntelu. Tämä on sellaista, että kun mä itse mietin, on helppo käyttää itseä esimerkkinä, mutta kun mietin aika nopeasti asioita ja sitten tulee yhtä nopeasti suusta ulos, sitä voisi vähän jarrutella, niin sitten saattaa välillä myös unohtaa kuunnella omia ajatuksia. Sitä, että ahaa, nyt mulla onkin muuttumassa tuolla ajatukset jonkun toisen ajattelun vuoksi. Neuvotuttaminen tai toimenpidekeskeisyys. Tai sitten jos me ajatellaankin, että ihmiset ihan kuka tahansa, että ne on kohteita. Tämmöinen slogan on hyvä kuin kohteesta kumppaniksi. Sekään ei ole varmasti mikään uusi ajatus. Mutta siinäkin se mieli, että ajatellaanko me, että ihmiset on meidän toiminnan kohteita, objekteja, vai onko ne kuitenkin subjekteja ja on meidän kumppaneita. Ja nyt kun mä puhun, niin tässä vilisee koko ajan sitä, että nämä kaikki samat ilmiöt on niin siellä asiakastyössä kuin johtamisessa tai missä tahansa. Aivan samat ilmiöt tulee esiin, nyt vaan niin kuin soveltaa pikkasen eri tavalla eri kohtiin. Mutta että mehän halutaan, pyrkimys on kaikilla työntekijöillä aina hyvä. Ja ihmisillä, toimijoilla hyvä, niin se, että meidän pitäisi saada mahdollisimman toimivia voimavarojen yhdistelmiä. Ja se edellyttää sitten taas, mä itse ajattelen, että se edellyttää vain dialogisia kohtaamisia, dialogisia tapoja toimia. Ja sen äärellähän me tänään ollaan mitä niin kuin suuremmassa merkityksessä sitten, kun Päivi ottaa johdonto iltapäivällä verkkovalmennuksesta. Se ei siis ole verkkokoulutus, vaan verkkovalmennus. Niin siinä päästään yhteen dialogista yhteistyötä edistävään välineeseen käsiksi. Ja nyt sitten päästään kokeilemaan, että miten mä saan toimia tämän video. Nyt sitten kuullaan, me ollaan puhuttu lapsista. Minä voisin auttaa. Mä haluan ihan ihmisistä asioita. Jokaisella meillä on sydämessä ja se kuuluu jokaisen ihmiseen. Ja sitä me myöskin voimme toivoa vanhemmilta, että he voisivat tukea ja antaa rakkautta meidän päätöksiin ja auttaa meitä pahoissa tilanteissa ja sitten tuntua olonsa merkittäväksi. Nuoret haluaa vanhemmilta hyväksyntää, eli
me ei haluta, että meidän vanhemmat koittaa laittaa meitä tiettyyn muottiin, että meidän pitäisi olla niin kuin tietynlaisia. Että niitä pitäisi antaa olla meidän niin semmoisia kuin me oikeasti ollaan ja hyväksyä meitä semmoisena kuin me ollaan, eikä koittaa muuttaa meitä mitenkään. Jokainen nuori tarvitsee ymmärrystä. Esimerkiksi jos on vaikka tullut kokeista huono numero, niin jos on itse jo pettynyt itteensä, niin miksi sitten haluaa vielä niitä vanhemmilta sitä, että no niin, oli tosi se huono tai jotain, että alkaa lukemaan enemmän. Ja sitten jokainen nuori tarvitsee tukea eri elämänvaiheissa, koska jokaisella ihmisellä on ylä- ja alamäkiä ja niissä pääsee läpi, jos on joku auttamassa. Sitten minä jatkan myöskin hyvin tärkeällä asialla, vaikka luottamus. Luottamus on, jokainen ihminen tarvitsee siltikin luottamusta, varsinkin vanhempia kohtaan. Että pystyy siltikin olemaan elämän sovussa ja pystyy luottamaan, kertomaan asioista, mitä tuntee ja mitä haluaa. Että siltikin, että saapii jonkunnäköistä ja pystyy kertomaan salaisuuksia tai asioita, mitkä oikeasti tuntuu vaikealta. Nuoret, tämän videon tausta, tämäkin löytyy verkkovalmennuksesta, vittikö Päivi laittaa sen takaisin, niin tämän tausta on sellainen, että on tuolla Lapissa, Lapin nuorisovaltuuston nuoret on siellä pohtinut asioita, ja tämä on tullut ihan spontaanisti sitten ja kännykkäkameralla kuvattu, ja sitten me pyydettiin lupa siihen, että me saadaan lisätä se tänne verkkovalmennukseen nuorten viestinä. Ja tuossa kun mä ajattelen, että nuoret puhuu tässä kohtaa, että mitä he toivoo vanhemmilta, mutta ihan samalla tavallahan se pätee ammattilaisiin. Tämä on musta hyvä esimerkki, että mistä tahansa me puhutaan, niin se pätee kaikkiin suhteisiin, missä me toimitaan. Että vaikka nyt ajatellaan, että nuoret puhuu, niin mä voisin kuvitella, että ikäihmiset puhuu ihan samaa asiaa, rakkautta ja luottamusta. Hyvä. Mutta tehdään sillä tavalla, että otetaan tästä nuorten videosta ihan semmoinen, vaikka pareittain semmoiset pään sisäisen dialogin tyhjennyssessio pari minuuttia, ja samalla laitetaan ääni taas tuonne etäyhteyteen poikki, niin saatte vapaasti rupatella. Mutta pari minuuttia tästä videosta. Mitä ajatuksia tämä video herätti ja omasta subjektiivisesta näkökulmasta? Niin, nyt pari minuutin porinatauko ja toivottavasti tämä idea on siis niin, että olisi... Mä oon ainakin opettanut itseni toimimaan ja ymmärtämään niin, että tämä on todella puuduttavaa, jos mun pään sisällä kulkee ajatuksia ja mä en missään vaiheessa päivää pääse niitä purkamaan. Eli näiden porinoiden tarkoitus on auttaa myös tuottaa sitä vapautta sinne uuteen ajatteluun ja jakaa sitten ja kuulla muilta, mitä muuta ajattelee. Ennen kuin käydään sitten näitä teidän, mistä te puhuitte vähän läpi, täällä joutuu töihin. Niin mä sanon semmoisen tärkeän tiedotusluonteisen asian. Meillä on tuossa vielä yksi video ja yksi porina, ja sen jälkeen meillä on 15 minuutin tauko. Ja sitten kello 11.30 meillä on lounastauko, joka oli tunnin mittainen, eli 11.30-12.30 on lounastauko. Nämähän olisi pitänyt heti aamulla todeta, koska sehän on se varsinaisesti, minkä rakenteen varassa me eletään. Mutta hyvä, mitä te puhuitte? Lähdetäänkö me vanhasta tottumuksesta sieltä reunasta? Mistä te puhuitte? No, mä voin välillä nyt puhua tuosta meidän keskustelusta. Eli me keskusteltiin siitä, että myös ammattilaisena me luotamme siihen toistemme tekemään työhön. Että oikeastaan sen ympärillä meidän keskustelu nyt tässä paljon niin kuin pyörii, ja siitä johtuen myös siihen, että kun meidän asiakkaat kokee, että he aloittaa sen oman tarinansa kertomisen alusta, kun he toiselle ammattilaiselle aina sitä kertoo, niin myös siihen, että myös se asiakas luottaa meihin, että me olemme luottamuksen arvoisia, että hän kertoo sen tarinansa meille, mutta myös se, että me luotamme myös toisen ammattilaisen jo tekemään työhön. Näistä me puhuttiin. Tärkeää. Mm.
kauhean innokkaasti toihin mikkiin tarttuu. Tämä kuvaa sitä, että keskustelu vähän rönsyili, että sellaista painokelpoista on hyvin vähän kerrottavaa. Mutta todettiin tuossa, että ihania sulosia nuoria, jotka todella niin kuin totesit, niin toi esille semmoisia ihan elämän perusasioita. Ja ehkä sitä me pohdittiin, että onko niin, että saako nämä nuoret jo sitä rakkautta ja kohdatuksi tulemista. Onko ne niitä asioita, mitä he kokee, että he on saanut ja ne on tärkeitä, vai onko ne niitä, joissa he kokee, että näissä asioissa heitä ei ole kohdattu. Mm. Eli sitä pohdintaa ehkä käytiin, että me työntekijöinä vanhempina ehkä kuvitellaan huolehtivamme, kysyvämme, antavamme semmoisia viestejä, jotka ei ehkä sitten ihan uppoa samalla lailla kuin me luullaan, että ne uppoo niihin meidän asiakkaisiin tai niihin, ketä me kohdataan. Eli ehkä just sen tarkistaminen, että ymmärrys on yhteinen ja tavoitteet on yhteiset ja on tullut niin kuin puoli ja toisin ymmärretyksi, niin on aika tärkeitä kysymyksiä siinä niin alussa kuin lopussakin. Hyvä. Kiitos. Arpa, kenen arpa on? Niin? Me pohdittiin tässä sitä, että nämä kysymykset, mitä nämä nuoret tässä pohti, niin ne on ihan samoin, mitä me vanhemmatkin pohditaan. Et mekin tarvitaan sitä hyväksyntää ja sitä, että meidät kohdataan sellaisena kuin me ollaan, eikä yritetä muuttaa. Ja sitten toinen asia, mitä me pohdittiin, oli se, että onko sitä aikaa sit kuunnella niitä lapsia ja nuoria, mitä niille oikeasti kuuluu. Se aikapuoli on kanssa pitää ottaa huomioon, että ei me olla koko aika sosiaalisessa mediassa ja älä nyt tule keskeyttämään. Että niin kuin se aika juttu, että me oikeasti ymmärretään vanhempina ja aikuisina, että ne nuoret tarvitsee, lapset tarvitsee sitä aikaa just siihen kohtaan. Jotenkin tulee tuosta tekee mieli sanoa tuohon, että kun se vielä menee jotenkin nuorten kohdalla erityisesti niin, että kun he ovat valmiita, niin silloin täytyy olla läsnä, koska se momentum menee aika yllättävän nopeasti ohi sitten. Joo, hyvä, kiitos. Tästä puhuitte? No, me pohdittiin sitä, että tai tuli mieleen, miten näitä videoita jatkokäytetään tai työstetään esimerkiksi, että vanhempana tosiaan voi kokea vaikka, että nämä asiat on kunnossa ja näin, mutta sitten se voikin olla hiukan toisin ja nuoren voi tai lapsella olla vaikea ottaa niitä vaikka puheeksi, että miten toivon, että jos koenumero vaikka on tosiaan huono, että miten siinä asiassa ollaan ja kohdataan, että näähän on vaikuttavia esimerkiksi just niihin vanhempaan iltoihin tai muuhun, että silloin nuoret saa sitä viestiä vähän laajemmin ja eri tavoin esille. Ja myös puhuttiin meidän omastakin työstä, että nuorilla ja lapsilla on paljon niin kuin muillakin asiakkailla sit sitä omaa asiantuntemusta niin kuin siitä omista asioista itsestään ja näin, että meillä toki koettiin, että on jo pitkään tehtykin sitä, että lasten ja nuorten kanssa yhdessä kehitetty asioita ja he kouluttaa ammattilaisia. Hienoa, kiitos. Maikilla on sieltä etäyhteyksiin päästä. Joo, me puhuimme tässä meidän siitäkin, että kuinka meillä on niin kuin aikuisina semmoinen vastuu ja velvollisuus siitä, että tehdään niin kuin näkyväksi sitä, että lapsen ja nuoren niin kuin näkemyksellä on merkitystä ja että sillä hänen osallisuudella on merkitystä. Ja sitten yhtä lailla, että kaikessa vuorovaikutuksessa ja olemisessa, mitä me niin kuin ikään kuin lapsille ja nuorille näytämme, niin me opetamme sitä, miten tässä maailmassa toimitaan. Että sillä lailla meillä on niin kuin vastuu myös siitä näkökulmasta, ihan niin kuin läheissuhteissakin. Etäyhteyden päästä on tullut tämmöinen viesti, että kohtaamisen perustana on läsnäolo ja luottamus. Unohtuuko ammattilaisilta pysähtyä näiden perusasioiden äärelle? Jotenkin itselle herää semmoinen kysymys siitä, että onko meillä aikaa sellaiseen niin kuin pysähtymiseen, luovuuteen ja toisen kohtaamiseen, että välillä tämmöiset niin kuin vähän mekaanisiltakin tuntuvat välineet, niin niitäkin tarvitaan. Semmoisia rakenteita, kuten viikkopalavereja ja niissä, mitä kuuluu kierroksia. Ja tarvitaan tämmöisiä 5 kysymyksen listoja ja muuta epämääräisyyksiä niin kuin havahduttamaan meitä. Tuossa meidän aiemmassa ryhmätyöskentelyssä myös puhuttiin siitä, että kuinka tärkeää on myös sitten, kun
läsnäolo ja oikeasti aidosti kiinnostus ja asiakkaakaan yhdessä tekeminen, se tuo ihan hirveästi, mutta se menee myös henkilökohtaisemmalle tasolle, erityisesti mitä vaikeimmista asioista on kyse, niin se tarvii työntekijälle myös sitä työhyvinvoinnin johtamista, että sekin myös on niin kuin keskeisessä asemassa tässä. Niin myös ehkä siellä jotenkin, että mitä ne rakenteet on ja millä tavalla niin kuin muuten, millainen se johtamiskulttuurikin on. Niin kiinnostaa yhtäältä ajatella, että tuli tämä klassinen aika sieltä Maikilta, että onko meillä aikaa läsnä olla ja kuulla. Ja sitten toisaalta aikaisemmin teidän ryhmätyöstä tuli se, että johtamisella mä kuulin niin, että annetaan lupa tehdä, että puhuitte siitä, jos mä muistelen nyt oikein, että sitten voi tehdä itse johtaa sitä omaa yhteistyötä asiakkaan kanssa, että tavallaan annetaan lupa, annetaan mandaatti, se on jo aika merkityksellinen teko, ja sitten kun pysäytään miettimään aikaa, niin sekin on, se tulee sitten iltapäivällä tuon verkkovalmennuksen niin kuin yhtenä hyötynä, että pohditaan, että okei, itse asiassa mitä me tarkoitetaan ja kuinka paljon me tarvitaan sitä aikaa. Sitä aikaa on oikein herkullinen aihe. Maikki, ole hyvä. Jos voi vielä täydentää, niin kävin just joku aika sitten yhden PKS-seudun kehittäjän kanssa keskustelua teemasta aika ja oppilashuolto ja se, että kuinka tämmöinen oppilaan huomioiminen, että siitä käytiin keskustelua, hän kovasti toi esiin, että kun tuntuu, että koulussa ei ole aikaa kysyä, että mitä kuuluu ja miten menee. Koulussa ei ole aikaa opettajilla ja ammattilaisilla niin huomioida niitä yksittäisiä lapsia. Mutta sitten jotenkin mä itse jäin miettimään sitä, että jos nyt ajattelee, että niitä erityistä tukea tarvitsevia lapsia periaatteessa on se 5% ehkä siinä luokassa, niin mitä tapahtuu sille 95%, jos ei niitä kohdata? Jos ne tulee kouluun joka päivä ja kukaan ei kysy niiltä, että miten niillä menee. Jos ei kukaan katso niitä silmiä ja kysy, että mitä sulla kuuluu tai onko se saanut läksyt tehtyä tai hei, onpa sulla kivasti, kivan värinen paita. Et jos ei sellaista yksilötason kohtaamista ja sellaista niin kuin normaalia arjen rakkautta ole, niin mitä niille sitten tapahtuu? Et ei se voi olla sen kodin vuorovaikutuksen varassa. Et jotenkin niin kuin se, että pelätään, että mikä se on se vastaus, niin se ei voi olla esteenä sille, että kysyttäisiin. Aika kiva, kun otit tuonne esiin. Tuossa tulee mieleen, meillä on lukiolaisnuorten miesten haastattelu tuossa verkkovalmennuksessa, ja he nostavat tämän asian siinä niin kuin ikään kuin spontaanisti esiin, että kun he on lukiossa, ja se on toisaalta se on kiva, että heillä on niin kuin omaa vastuuta ja vapautta siellä, mutta olisi se kyllä aika hyvä, jos joku välillä kysyisi, että mitä kuuluu. Miten menee? Että vaikka ei ole sitä semmoista luokanopettaja-oppilassuhdetta enää. Mutta tämä tuli ihan samalla tavalla näiltä nuorilta miehiltä siinä videossa. Joo, mä voisin tuohon vielä jatkaa, koska tämä on niin herkullinen. Just tämä video, mikä voitte käydä katsoa, se on siinä ykkösosiossa. Niin siinä tulee esiin myös hyvin mun mielestä se, että miten he kokee, että miten se vaikuttaisi, jos sitä dialogisuutta lisättäisiin, niin miten se vaikuttaisi siihen oppimistilanteeseen? Koska he kokevat, että heillä on tosi paljon annettavaa, josta myöskin niin kuin ne opettajat esimerkiksi voisi oppia. Ja se on tosi, ne tosi hyvin minusta analysoi sitä siinä. Et kun siinä tulee ihan tämmöisiä näitä peruskysymyksiä, mitä me tänään ollaan täällä keskusteltu, niin ne nuoret niin kuin analysoivat sitä ja ihan niin kuin pääsevät minusta niin kuin tosi hyvää johtopäätökseen siinä. Että. Ja samassa tulee myös se pohdinta, että kun he on 18-vuotiaita, kind of aikuisia, mutta ei sitten kuitenkaan ihan. Eli senkin, niin kuin, että nuorten kohdalla sen näkemyksen ymmärtämme, että miten heihin suhtaudutaan. Että me ollaan ikään kuin aikuisia, mutta ei me kuitenkaan ihan tasavertaisia olla. Hyvä. Kiinnostavaa keskustelua, hyvä. Mutta otetaan nyt mun lupaama video täältä sitten samaa teemaa johdattaen ja sen jälkeen käytetään sitten taas niin kuin isommassa ryhmässä 10 minuuttia porinaan ohjeiden mukaan. Toivotaan, että tämä lähtee. Onko meillä nyt jokaisen videon kanssa? Mulla on ilmeisesti huonot sormet. Mulla on huonot sormet tähän, mutta tämä tekniikka ei olekaan yhtään mun juttu. Tässä olisi tämmöinen kehittymisen paikka. Kohtaaminen, kuuleminen on meidän keinoja välittää sitä oleellista asennetta, jota mä usein kuvaan niin kuin kiinnostuneen, kunnioitus,
kunnioituksen ja myötätunnon asenteeksi, joka on oikeastaan ainoa keino houkutella toista yhteistyöhön. Ja ilman yhteistyötä suurin osa meidän työstä itse asiassa on ihan hukkaa. Yhteistyö on luonnon niin kuin ydin sille, miten asioita saadaan eteenpäin. Ei kilpailu niin kuin meidän kulttuurissa usein ajatellaan, vaan oikeasti se, että asetutaan tekemään yhdessä. Ja yhteistyö on mahdollista silloin, kun houkutellaan toisessa esiin halu yhteistyöhön. Suomessa on hyvät ja luotettavat rakenteet koulumaailmassa ja terveydenhuollossa ja sosiaalihuollossakin. On niin kuin, ja ne on tietysti turvatekijä, mutta ne on niin kuin sellainen kalpea aavistus siitä, mitä todellinen luottamus on, mitä on inhimillinen luottamus. Ja se syntyy tämän rakenteen sisällä asenteen kautta, jossa on kiinnostumaton, kunnioittava, myötätuntoinen ja ilmaisee sen tulemalla yhteyteen eli kohtaamalla. Mä käännän sitä, että toi Jukkakin puhui kunnioittavan dialogisen kohtaamisen tähtihetkistä. Käytti kunnioittavan myötätuntoista asennetta. Mutta nyt jos te miettisitte, että voitte mennä etänä sillä tavalla, kun löydätte sieltä sopivan pohdintaporukan, ja sitten tässä me voidaan tehdä suuremmissa. Eli taas, haluatteko te sekoittaa välillä? Te voitte, joo, tehdäänkin sellainen, että vaihdatte puolia, 2 ja 3 vaihtaa puolta, ja sekoitatte porukoita ja porinaa noin 10 minuutin ajan siitä, että mietitte niin kuin omia dialogisia tähtihetkiä. Ne voi olla joko omasta työstä tai ihan vapaa-ajalta. Mutta mietitte, että jotakin sellaista dialogista tähtihetkeä, jossa teidät on kohdattu hyvin tai yhteistoiminta toimii hyvin. Ja miksi se oli tähtihetki sinulle? Etäosallistujat voi laittaa sähköpostilla, mä ajattelen, että tästä tulee niin pitkää kokemusta, niin sähköpostilla tuohon maikkiarola@lohja.fi osoitteeseen omia ajatuksiaan tässä samalla. Että 10 minuuttia aikaa Porista ja sitten sen jälkeen jutellaan vielä yhteisesti ennen kuin pidetään pieni tauko. Tämä on tämä mun mantra, aina kun mä haluan keskeyttää keskustelun, niin no niin. Kuulen mä lapsillekin teen mutta se ei toimi. Se on eri asia. Hyvä. Jatketaan tutulla tavalla, eli aloitetaan, joo, sotketaan nyt. Paitsi, te aloitette viimeisenä. Aloitetaan nyt vaikka. Tässä. Halukkaat ottaa. Ja hei, te voitte kaikki sanoa. Nyt saa kaikki sanoa jotain ajatuksia. Ei tarvitse jakaa puheenvuoroa. Maikki, haluatko sä tulla tähän sanomaan niin, että sä näyt kameralle? Niin se on. Meillä oli siis oikeasti tosi hyvä keskustelu niin kuin, aika monentyyppisistäkin teemoista, mutta ehkä niin kuin, just puhuttiin siitäkin, että sellaisia niin kuin hetkiä, missä tuntuu, että on päässyt jotenkin niin kuin salattuun sisältöön käsiksi niin kuin asiakastyössä. Että esimerkiksi vaikka asiakas kertoo jotain sellaista, mistä niin kuin selvästikään ei ole puhunut aiemmin, ehkä läheisilleen tai muille työntekijöille tai muuta, niin siinä kohtaa tulee semmoinen suuri kunnioituksen ja arvostuksen värähdys ja ajatus siitä, että nyt ollaan luottamuksen arvoisia ja se on tosi merkityksellistä. Sitten puhuttiin myöskin siitä, että sellaisessa hetkessä, missä asiakas pystyykin sanomaan, että vitsit, että sä et ole ollut reilu mua kohtaan tai antaa muuten palautetta, niin kuin rakentavaa palautetta, niin siinä kohtaa voi myös ajatella onnistuneensa tosi kovin, koska se ei ole kellekään meille helppoa, ei läheissuhteissa eikä työsuhteissa eikä missään. Mutta sitten me puhuttiin paljon siitäkin, että mitä se on esimiestyössä. Ja puhuttiin ihan sellaisesta niin kuin asiantuntijajohtamisesta ja osaamisesta. Me pohdittiin sitä, että kokouksissa esimerkiksi vaikka asiakaspalavereissa, kun joku on puheenjohtajana, että sillä puheenjohtajalla on niin kuin mittava tehtävä. Siinä huomioida läsnäolijat ja ottaa puheeksi ja katsoa silmiin ja kysyä ja näin poispäin. Ja sitten me pohdittiin sitäkin, että miten erityyppisissä rakenteissa ja tehtävissä tai kokouksissa on mahdollisuus näitä huomioida ja pohtia, että on olemassa
malleja. Puhuttiin muun muassa, jos lapsikylällä on tämmöinen perheterapeuttinen malli, siitä puhuttiin. Ja sitten myöskin niin kuin ihan tämmöisistä kokousteknisistä jutuista, että just kun vitsailtiin sitä, että kun esityslistalla on viimeisenä kohta muut asiat, että siellä sitten ehkä kysytään sulta, jos ehditään sinne saakka, että näin ei pitäisi toimia, vaan että heti kokouksen alussa asiakas pitäisi niin kuin vankasti ottaa mukaan ja suunnitteluja, että mitkä asiat olisi tärkeää nostaa pöydälle juuri tänään ja tässä seurueessa. Täällä on myös etäyhteyden päästä tullut viestiä. Täällä lukee näin. Nyt en sano nimeä tähän perään, koska tämä on tämmöinen niin kuin ehkä henkilökohtaiselta tasolta lähtevä. Että ystäväni oli menettänyt lapsensa ja puolisonsa. Minulla ei ollut mitään sanoja, enkä kokenut, että voisin lohduttaa mitenkään. Kaikki puhe tuntui turhalta. Meitä oli paikalla useampi ystävä ja hänen sisarensa. En tiennyt, mitä tehdä tai mennä. Hänen tuskansa oli ihan liian suurta. Ja istahdin lopulta hänen vuotensa jalkopäähän ja otin jalat syliin ja rupesin hieromaan. Vielä vuosia myöhemmin hän kertoi, että ensimmäisellä kerralla kaiken sen putoamisen ja tuskan keskellä hänestä tuntui hyvältä. Aina ei tarvita sanoja kohtaamisessa. Olin siinä itsekin ihan hukassa. Tämä on varmasti ihan juurikin meille kaikille jollain lailla tuttu tilanne. Rinnalla kulkijuutta tässäkin tarvitaan. Kiitos, kiitos, kiitos. Haluatteko te siitä ryhmästä vielä sanoa jotakin ajatuksia? Hyvä, no sitten otetaan sieltä. Nyt kehen arpa osuu. Varmaan meidän suurin keskustelun aihe oli se, että annetaan tilaa puheelle. Et jos meillä on vaikkapa asiakas, joka on tyytymätön meidän toimintaan tai ihan mihin tahansa, niin ei keskeytetä ja aloiteta se puolustautuminen, mitä me aika paljon harrastetaan, että resurssit ei riitä tai tilanne oli jotenkin siinä kohtaa niin outo tai jotain muuta. Me hirveän helposti keskeytetään ja lähdetään puolustautumaan. Et annetaan asiakkaan tai kuka se ikinä onkaan, niin tulla se kaikki, mitä on tullakseen, että se hetki on sitä varten, että sulla oli asiakas soittanut ja sä olit kuunnellut sitten sitä puhetta ja sulla oli oma kokemus siitä, miten sua kuultiin ja sulla oli taas aivan ihana omakohtainen kokemus siitä, miten sua on kuultu ja kannateltu. Mun esimerkki oli jotenkin ehkä kaikkein semmoisin, no en mä tiedä liittyykö se kauheasti edes tähän, liittyy se tietysti sillä lailla, että ilmaisin sen, että haluan kuulla, mitä sinä olet mieltä tästä asiasta, mutta kyseinen henkilö ensin oli sitä mieltä, että ei hänellä ole niin kuin kauheasti sanottavaa ja ehkä hän joutuu niin kuin virkamiesten keskelle puolustelemaan tai selittelemään ja se on pelottava tilanne. Mutta päästiin siihen pisteeseen, että olen tapaamassa tämän henkilön nyt sitten ensi viikolla ja menossa hänen luokseen sinne, missä hän asuu periferiassa ja niin edelleen, niin tavataan. Että se oli niin kuin ehkä liittynyt kuitenkin sillä lailla tähän, että sain hänet ymmärtämään. Mä oon oikeasti kiinnostunut siitä, mitä hänellä on mielessä. Hienoa, kiitos. Maikki vilkuttelee, että siellä on etäyhteyden päästä tämmöinen kertomus. Menin pari vuotta sitten yksilölliseen Eskarin OHR-verkostotapaamiseen, eli oppilashuoltoryhmä siis. Sain preppausta, että neuvotteluun tuleva huoltaja on aggressiivinen, hän on usein huutanut ja käyttäytynyt muutenkin uhkaavasti neuvotteluissa, useampi lapsi siis jo tässä koulussa. Muut tulivat vähän myöhässä ja ehdin jutella huoltajan kanssa jo kaiken näköistä kuulumisia huonosta tienhoidosta, koulukyydeistä ynnä muusta sellaisesta. Asun itsekin maalla ja jaoin osan kokemuksista hänen kanssaan. Neuvottelu meni ihan oikein hyvissä merkeissä, vaikka keskusteltavat asiat olivat haastavia. Uskoisin tämän kuulumisten vaihtamisen ja yhteyden löytymisen jo vähän ennen keskustelua aiheuttaneen tämän muita vähän ällistyttäneen käänteen. Kiitos. Ihan huikeita esimerkkejä, tarinoita ja se, että miksi tällaista tässä kohtaa kysytään tai ylipäätänsä minkä takia kysytään jotakin, mikä viittaa minuun
mitä minä ajattelen tai mitä merkityksiä tai kokemuksia mulla on, niin se helpottaa toimintakulttuurin muutosta. Silloin kun sulla on pinnalla se tunne, nämä tarinat ja tunne, se omakohtainen kokemus siitä, miltä minusta on tuntunut, on helpompi lähteä ajattelemaan. Väitän, että on helpompi lähteä ajattelemaan toisesta käsin ja se pääsemään pois sieltä asiantuntijaroolista ja tulla niin kuin sä sanoit ihminen ihmiselle, niin siihen tilanteeseen. Oletteko te samaa mieltä? Joo, joo. Eli nyt kun me vähän tässä samalla ollaan matkalla kohti sitä, että millä tavalla te sit voisitte verkkovalmennusta hyödyntää oman työyhteisön kanssa, niin nämä, mitä tässä aamupäivällä on otettu, nämä videothan on verkkovalmennuksesta. Ja se tapa, nyt me ollaan käyty tällaista dialogia, että saatte omaa kokemusta siitä, että miltä se tuntuu, mitä mä ajattelin, toimiko se suhteessa mun omaan ajatteluun ja toimintaan. Niin se, nämä on jo sinne iltapäivää kohti semmoista niin kuin kokemusaineistoa siitä, että kun lähdetään suunnittelemaan, että miten sitä verkkovalmennusta voi hyödyntää. Ole hyvä, Maikki. Joo, Kainuusta tuli viestiä jälleen, että tunne, että on itse asiakkaana tullut kokonaisvaltaisesti autetuksi, aito kiinnostus, julkinen palaute asiakkaalta, positiivinen kokemus hyvästä kohtaamisesta. Ja on uskallettu kysyä ne 5 kysymystä ja myös uskallettu ja kuultu myös vastaukset. Huikeeta. Kiitos Kainuuseen näistä kommenteista. Nyt me ollaan sitten aamupäivää oltu siellä toimintakulttuurimuutoksessa ja paradigmassa käyty hakemassa omaa kokemusta siitä, että mistä itse asiassa on kysymys. Ja mun mielestä nämä 5 kysymystä, mitä Maikki esitti, ja sitten kaikki nämä teidän pohdinnat, mitä ollaan tässä yhteisesti jaettu, niin ne on ollut ensiarvoisen tärkeitä palauttamaan mieleen, että mistä itse asiassa onkaan kysymys. Helpostihan meillä mennään niin kuin sinne laatikkoleikin tasolle. Yritetään ratkoa asiaa, että kyllä rakenteetkin on tärkeitä, mutta se ei riitä. Rakenteiden järjestely tai laatikoiden siirtely ei riitä. Mutta että nyt sitten siirrytään tässä sitten mun vetosuuden toiseen puolikkaaseen, eli dialogi ja dialogisuuteen. Eli ajatukseen siitä, että ehkä niin kuin vähän välineitä sitten, että kun verkkovalmennus, eli ei verkkokoulutus, vaan luo luottamusta suojelle lasta, yhteisöllinen verkkovalmennus, ajatus on siinäkin, että tehdään sillä, jo valmiiksi sillä tavalla, kun ajatellaan, mitä se toimintakulttuurimuutos on. Niin vähän ehkä toiveena saada sellaista ajatusta ja välinettä, että millä tavalla asettua sitten, että on se sitten oma työyhteisö tai kollegan työyhteisö tai sitten onko osallisena muuten niin kuin kun ulkopuolinen verkostokonsultti tai dialogivetäjä vetää tällaisia dialogeja, niin millä tavalla se kannattaisi niin kuin ehkä asennoitua. Mutta tosiaan ihan perusteeksi dialogista ja dialogisuudesta. Dialogihan, mä huomaan itse, kun mä oon niin syvässä vesissä tämän dialogisuuden kanssa, niin mua välillä häiritsee, kun dialogia käytetään niin kuin merkityksenä dialogisuudelle, vaikka dialogisuus on paljon enemmän kuin dialogi mun mielestä. Dialogisuus on enemmänkin maailmankuva tai suhtautumistapa, mistä me ollaan tänäänkin puhuttu. Sitten dialogi on taas se, mitä meillä tapahtuu korvien välissä, pään sisäistä dialogia tai sitten mitä me käydään tässä ihmisten välissä. Mutta mikä siinä on kaikista oleellista, mikä tässäkin tilanteessa, näissä keskusteluissa tai sitten työyhteisössä, vedetyissä dialogeissa, niin oleellista on se teiltäkin tänään jo kuultu, että kuulluksi tuleminen. Ei pelkästään niin, että kuullaan korvilla, mä aina sanon vaan, että on myös niin kuin sydän mukana siinä kuulemisessa, tulla aidosti kuulluksi. Ja pelkästään kuulluksi tuleminen auttaa. Musta toi Maikin etäyhteyden päästä lukemaan esimerkki siitä, että kun on niin valtavan tuskainen asia, että ei löydy sanoja, ei ole mitään, ei tiedä mitään sanottavaa, kaikki tuntuu liian pieneltä siihen tilanteeseen. Mutta sitten jalkojen hieronta kertoo siitä, että se ihminen on tullut kuulluksi. Saa vastauksen, responsiivisuus.
saa vastausta vaille jääminen on pahinta, mitä meille ihmisille voi tapahtua. Ja se vastaus ei tarkoita välttämättä sanallista vastausta, vaan sitä, että me tullaan niin kuin huomioksi. Mä ainakin tunnistan useitakin kohtia jossakin tilanteessa, en tiedä onko kiire ollut tai mikä, mutta se, että jos mulle ikään kuin puhutaan, mutta puhutaan mun ohi, se on hirveän loukkaava, turhauttava. Että sitten mieluummin jättää sanomatta, jos ei oikeasti pysty, ei ole aikaa tai joku ihmeen syy, että ei pysty keskittymään. Sivuuttaminen tai mitä muuta. Mutta keskeistä on saada aikaiseksi se vuoro, onko se vuorovaikutus vai vuoropuhelu ja yhteistyökuvioita. Miten keskustella? Minkälaista on laadukas vuorovaikutus? Kuinka puhua niin, että toisessa syntyy halu kuunnella? Tai kuinka kuunnella niin, että toisessa syntyy halu puhua? Joku viisas on sanonut, tämä on William Isaacsin tämä, mutta joku viisas on sanonut, että meillä on ihan tietystä syystä kaksi korvaa ja vain yksi suu. Tätä mä yritän muistutella itselleni usein, kun tällainen luontaisesti kova puhumaan. Tässä mä oon eritellyt vähän keskustelua ja dialogia. Mä aluksi jo haluan sanoa, että nämä monologi, dialogi tai keskustelu ja dialogi, niin nehän ei ole toisiaan poissulkevia. Et niille kaikille on oma paikkansa. Et meidän pitää arvioida aina, että missä tilanteessa keskustellaan tai monologisesti tehdään päätöksiä tai missä tilanteessa tarvitaan dialogia. Jos mä nyt hyvänä esimerkkinä käytän, että jos poliisi pysäyttää rattijuopon tuolla tien varressa, niin mä oletan ja toivon, että hän ei ala käymään dialogia, että no mitä sä ajattelet, mitä meidän nyt olisi syytä tehdä, vaan että se on aika monologinen tilanne, mä otaksuisin, että se on selkeä struktuuri, miten edetään ja toimitaan. Mutta tosiaan keskustelussa ne on sellaista vuoropuhelua, jossa tuodaan oma kanta esiin ja puolustetaan sitä. Joku peruskokous, jossa on tarkoitus tehdä päätöksiä. Yleensä ne kokouksethan on jo valmiiksi niin hyvin valmisteltuja, että siellä ei hirveän paljon enää käydä edes mitään vuoropuhelua, vaan tehdään päätöksiä. Näillekin tällaisille kokouksille on oma paikkansa. Mutta sitten jos ajatellaan dialogia, jossa tullaan vähän tyhjänä tauluna yhteen tilaan tai yhdessä olemaan ja ajattelemaan ääneen, niin että mitä uutta sieltä. Dialogin pyrkimyksenä on oppia yhdessä jotakin uutta. Jos mä ajatellaan vaikka asiakaslähtöisyyttä, mikä on hyvin tämmöinen tunnettu niin kuin käsite, ja meillä voi olla yleinen merkitys kaikille. Me ajatellaan yleisesti, että me tiedetään, mitä me tarkoitetaan asiakaslähtöisyydellä. Yhteinen merkitys voi olla sille. Mutta sitten jos me halutaan aidosti saada meidän kaikkien täällä läsnä olevien näkökulma, että mitä yksilö siitä ajattelee ja minkälaisia kokemuksia siitä on, minkälaista näkemystä eri ammattitausta ja eri ihmiset. Niin se silloin vaatii dialogia, jotta me jaetaan yhteisesti se, mitä meillä on yksilöillä omassa tiedossaan. Mikä se oli se, mitä Maikki käytti? Se oli hirveän mystisesti sanonut, että me salainen. Niin tai että sellaista tietoa tai asiaa, mitä ei ole ollut vielä niin jaettu. Niin, jotenkin, että kun vaikka omia salaisuuksia tai itselle tapahtuneita asioita, jos lapsi tai nuori jakaa jotakin sellaista, mitä hän on pitänyt salassa. Niin, tai siellä salaisia tietoja, joita meillä kaikilla, Maikki sanoi tuolla just, että ei ollut mikkiä nyt, sulla ei kuullut striimaukseen, mutta siis se, että sellaista, mitä meillä vain on tiedossa, mä en käytä sanaa hiljainen tieto, mutta että mitä meillä vain on käytössä olemassa, sen jakamiseen tarvitaan dialogia, ja siitä seuraa oppimista. Dialogin pyrkimyksellä on oppiminen, ei minkään niin kuin perinteisen niin kuin ehkä kouluajatuksen mukaan, vaan ymmärryksen laajentaminen ja oppiminen sitä kautta. Saadaan monia erilaisia näkökulmia ja tärkeintä dialogissa, että kukaan ei ole väärässä. Ja siellä täällä puhuttiin vallasta ja rakenteesta ja hierarkiasta, niin dialogissa ei ole sellaista hierarkista asetelmaa, että joku olisi pätevämpi kuin joku toinen määrittelemään tai asiantuntevampi. Vaan me ollaan aidosti kiinnostuneita siitä ihan jokaisen näkökulmasta. Ja se, että se mun näkökulma, se on vaan, mä sanoin, että semmoinen kipinä, joka sytyttää teissä muissa joitakin ajatuksia. Ja se helpottaa, tai vie sitä matkaa eteenpäin, kunnes me ehkä päästään johonkin ihan
konsonaa uuteen. Lopputuloksena syntyy jotakin ihan uutta. Ja vuorokuuntelu, vuoropuhuminen, mutta myös vuorokuuntelu. Jos me ajatellaan sanaa vuorovaikutus, niin se, että minä vaikutan nyt ja sitten on sun vuoro vaikuttaa siihen asiaan. Vuoropuhelu ja vuorokuuntelu. Molemmille herkistyä, molemmat tärkeitä. Mutta siinä ehkä näissäkin, jos ajatellaan, linkitetään siihen verkkovalmennukseen, mistä puhutaan iltapäivällä enemmän, niin se rakentuu sille, että me asetutaan vuoropuhelu ja vuorokuuntelu. Sitä ei ole tarkoitettu niin, että me suoritetaan jotakin, luetaan sieltä ja suoritetaan tai todetaan asioita, vaan me pysähdytään yhdessä. Se on väline pysähtyä yhdessä ajattelemaan. Mä sanoin, että nämä ei ole mitään uusia juttuja, niin sitten tässä on otettu esiin sokraattiset hyveet. Tällaisen listan voisi laittaa niin kuin ihan mihin tahansa sinne kahvihuoneen seinään, oman työpisteen tai huoneen seinään, tai niin kuin meillä ei enää ole sellaisia, niin sitten vaikka oman reppuun mukaan kulkee, tai sitten kotioveen ennen kuin astuu kynnyksen yli. Ihan selkeät, no, kuuntele toisia. Oikeasti pysähdy kuuntelemaan. Ole kärsivällinen. Mä huomaan itse, että mulla on semmoinen taipumus, että hyvin nopeasti eteenpäin ajatteleva ja sitä innokkuutta pitää vähän hillitä, että jotta kuuntelee loppuun saakka, mitä se toinen on sanomassa. Puhu suoraan. Te nostitte sieltä jo aamulla heti esiin sen puhumisen, että millä tavalla puhutaan. Miten puhutaan suoraan kunnioittavasti. Kyllähän me ihmiset ollaan sellaisia meille tärkeistä asiasta, niin meillä on kyllä koko ajan tuntosarve pystyssä, että jos sitä korukieltä pyörittelee ja kierittelee, niin sieltä herää ajatus, no mikähän tässä oikeasti on se juttu. Mä muistan joskus asiakastyössä itse, että mitä vaikeampi asia oli, niin sen niin kuin miettiminen, että miten mä sanon sen suoraan ja konkreettisesti. Ei niin, että kun mä pyörittelen sitä monelta tavalta ja yritän olla kauhean kiva ja mukava ja vaikeita asiaa tuoda esiin, sitten loppujen lopuksi kumpikaan minä tai asiakas ei ymmärretä, että mistä tässä on kysymys. Luota epäilyksiisi. Tämä tarkoittaa ehkä enemmän intuitiota. Intuitio tai mutu meillä joskus ehkä vähän vähemmälle arvostukselle jäänyt asia, mutta sehän pohjautuu meidän kaikkeen elämän kokemukseen ja kaikki koulutus, mitä me ollaan saatu, kaikki työ, mitä me ollaan saatu, kaikki asiat, mitä me ollaan koettu. Niitä ei pysty erittelemään tai ei pystytä tietämään. Nykyään puhutaan paljon intuition kunnioittamisesta. Niin se, että jostakin se tulee. Ja silloin, kun se tulee ensimmäisen kerran, niin se on aina helpompi ottaa puheeksi. Ajattele hitaasti, no joo, jarrua välillä, ettei lähde niin nopeasti, mene eteenpäin. Ja mikä tärkeintä, ole valmis korjaamaan ja muuttamaan omia käsityksiä. Oikeastaan tässä on niin kuin dialogisuuden ydin, että älä ei tulla puolustamaan maa kantaa, vaan että kun mä kuulen, mitä muut ajattelee, niin mä pystyn jopa muuttamaan omaa, joustamaan omissa käsityksissä. Nyt mä laitan videon. Katso taas. Kahvitaukoko auttaa? Se, joka sitä prosessia johtaa, niin voidaan vakuuttua siitä, että hänelle ei ole tietyllä tavalla omaa ketuhäntää kainalossa. Hän ei aja mitään sektorinäkökulmaa, vaan hän oikeasti katsoo sitä yhteistä kokonaisuutta. Se kyky tavallaan ensinnäkin luopua siitä ajatuksesta, että itsellä olisi niin kuin oikeat vastaukset. Se vaatii tavallaan niin kuin sitä uskallusta nöyrtyä sen oppimispolun edessä, jonka äärellä ollaan. Ja sitten tavallaan se toinen keskeinen asia on just miten sä kykenet luomaan niin kuin semmoisen vuorovaikutuksen ja kommunikaation ja luottamuksen hengen, että ne eri ihmiset omine asiantuntemuksineen on valmiit lähtemään semmoiselle yhteiselle oppimisen polulle. Koska tavallaan jos me oikeasti haetaan pysyviä ratkaisuja, niin usein ne edellyttää sitä, että tavallaan siitä omasta näkökulmastaan ehkä niin kuin kestävän lopputuloksen ratkaisemiseksi, niin jokainen asiantuntijakin voi joutua vähän tinkimään siitä omasta näkökulmasta, jotta syntyy tavallaan niin kuin kokonaisuutena hyvä ratkaisu. Ja se ei ole taas mahdollista, sitä tinkimistä ei tapahdu, jos ei ole semmoista niin kuin luottamuksen henkeä.
Nyt jos ihan pari porinana, semmoinen pari minuuttia siitä, että miten te itse synnytätte luottamuksellista ilmapiiriä, kun te vedätte teidän työyhteisössä keskustelua. No niin, tämä 2 minuuttia on yllättävän lyhyt aika. Niin otatko se mikrofoni? Otetaan tässä sellainen niin kuin kierros sitten vielä, että niin kuin keskeisimmät jutut, että miten se on apuna teille ja meille kaikille, kun te ajattelette ääneen. Minulla ei tämä ajatus ehtinyt ihan jalostua vielä, kun aloitin puheenvuoron, mutta tätä varmaan pitäisi kysyä työyhteisöltä, että miten he kokee, että miten vaikka minä sitä luottamusta niin kuin siinä osoitan. Mutta mä itse ajattelen, että minulla on tärkeää se, että jokainen tulee kuulluksi, että mä itse olen rauhallinen ja annan puheenvuoroa, katson silmiin, kuuntelen. Tekin tämmöisistä yksinkertaisista asioista sen lähtien. Hyvä. Kiitos. Mites sitten? Oikeastaan aika paljon sama asia, että osoittaa katseella ja kaikella olemuksella, että on kiinnostunut siitä asiasta, mitä toinen ihminen siihen keskusteluun tuo. Mites sä sanoit jotain? En mä muista, mitä mä sanoin, mutta se mulle tuli niin kuin mieleen, että mä niin kuin yleensä myös tarkennan, että olenko ymmärtänyt oikein, tarkoititko tätä? Niin. No, me juteltiin semmoista, sulla olikin kokemusta, että oot saanut hyvää palautetta työryhmältäsi tästä näin, että otat huomioon ja kuuntelet. Ja meillä taas sitten tuossa perhehoidon puolella on menossa vähän muutoksen tuulet ja erilaisia rakenteita luotu sinne palavereihin ja muuta. Niin meillä se on siinä nyt vielä harjoittelu, että meillä on vielä paljon ollut niitä asioita, mistä tosiaan on päätettävä, mutta että sitten jäisi sille enemmän niille asioille tilaa, missä voidaan käydä enemmän sitä dialogia. Ja jotenkin nyt haluan lisätä tuohon vielä, että tokihan se on niin kuin itse ainakin koko ajan niin kuin joutuu oppimaan ja nöyrtymään myös sen ääressä jotenkin, että miten niin kuin osaisi paremmin niin kuin kuunnella ja ottaa kaikkia huomioon ja luoda sitä luottamusta siinä työyhteisössä. Kiitos. No, mä puhuisin avoimuudesta, että silleen, että on itse tavallaan silleen auki siinä suhteessa muihin, että tulee myös luottamus, että voi itsekin puhua asioista suoraan. Joo, ja mä puhuin siitä, että asettuu tavallaan siihen samalle tasolle niiden muiden kanssa. Ja sitten myöskin ehkä mulla on sellainen tapa, että mä etin vaikka jonkun asian, joka sujuu heiltä hyvin ja tuon sen esille. Ja sitten kun he huomaa, että mä oon huomannut jopa senkin, niin sitten se ehkä luo sitä luottamusta. Joo. Hyvä, kiitoksia. Etä ei nyt vaikka ilmeisesti tähän ollut. Ei. Kun tämmöistä kompataan. Hyvä, hienoa. Mä voin tähän sanoa vaan vielä sen, että on mielenkiintoista toi, mistä te lähditte liikkeelle. Nämä samat asiat tuli, kun katsotte noita videoita tuolla verkkokoulutuksessa, niin lapsilta. Siis ihan näiltä tokaluokkalaisilta. Jos nämä samat, että asettuu kuuntelemaan, katsoo silmiin, oikeasti on kiinnostunut. Ja ystävällinen. Se oli ihan näin lapset ystävällinen. Se on vaan niin yleisin ihmistä, just tämä kaikki, mistä puhutaan. Tässä on vähän sellaista niin kuin tukiliskaa, että jos ajatus oli, että miten lähtisi sitten niitä dialogeja vetämään siellä omassa työyhteisössä tai vaikka kollegan työyhteisössä tai ihan sitten vaan niin kuin monitoimiaisissa yhteistyökumppaneiden kanssa keskusteluissa. Nämä nyt ei ole missään kronologisessa järjestyksessä. Mä huomasin, että tässä on ollut sellainen tajunnan virtaa, mutta että käydään ne nyt läpi, että on ihan hyvä olla sellainen, jos pysähtyy miettimään etukäteen, että okei, että mitä mä haluan saavuttaa siinä tilanteessa. Tärkein, mikä tänäänkin tuli, miten edistää kuulluksi tulemista palavereissa.
millä tavalla mä pystyn edistämään, että ettei tule, että siellä tuntuu, että tullaan kuulluksi, ja miten rakentaa moniäänistä keskustelua, millä tavalla mä saan ihmiset mukaan. Toi Jukka Mäkelä puhui siitä, että yhteistyöhön ihan samalla tavalla dialogiin, että täytyy houkutella ihmiset haluamaan osallistua siihen. Pakollahan se ei onnistu. Meillä on joskus ollut puheeksi ottamisen kouluttajakoulutuksissa määrättyjä ihmisiä, jotka on tullut sinne, minut on määrätty tänne, ja se vastustus on ollut ensin niin kuin sellainen, että mä en nyt millään ehtisi, mulla on kiire töissä. Ja sitten vielä kaiken lisäksi, ai eikö täällä voikaan vaan istua ja kirjoittaa vastailla sähköposteihin, täällä kun pitää osallistua kaiken kukkuraksi. Niin tämä, että vapaaehtoista dialogista ajatella, että millä tavalla houkuttelee ihmiset, miksi se on mielekästä, merkityksellistä, hyödyllistä, miten kutsutaan. Miten luodaan hyvä ilmapiiri siihen palaveriin? Ja nämäkin ihan samalla tavalla, kun te menette teidän työyhteisön kanssa pitää kokousta, tai millä tavalla te menette pitää vetämään asiakaspalavereita. Miten saadaan hyvä ilmapiiri? Tähän vaikuttaa tila. Esimerkiksi tämä tila tänään. Tässä oli pöydät tehty sillä tavalla kokousasentoon. Mun ja Päivin ensimmäinen tehtävä oli tänä aamuna siirtää ne pöydät sivuun, koska silloin kun meillä on pöydät, me ollaan totuttu siihen, se on ihan turvallista, kun on mihin nojata tai laittaa tietokone. Mutta se, että luodaan ilmapiiri, jossa on mahdollisuus käydä dialogia. Pöydät on niin kuin este. Miten kutsua ihmiset palaveriin? Maikki on kivasti kutsunut ja Veronika ihmisiä tänne tilaisuuteen. Millä tavalla kutsua, että tuntuu siltä, että tulee, vaikka tämäkin striimataan, mikä on jännittävää, niin se, että miten tuntuu kuitenkin hyvältä. Joku taisi aamulla sanoa, että teinkö virheen, kun lähdin tänne, tai jotakin, en tiedä kuulinko väärin, mutta tämmöistä pohdintaa saatoin kuulla, koska mutta että se, että toivottavasti nyt on ihan hyvä fiilis siitä, että on tullut tänne. Mitkä on hyviä keinoja, millä tavalla avata? Sillä on ihan hirveä merkitys sen ilmapiirin luomiselle, millä sanoilla avata. Maikki avasi tänään tosi kivasti tämän tapahtuman. Sen jälkeen on tosi mukava tulla puhumaan, kun se on avattu kivasti. Ja miten saadaan lentoon? Mä ainakin innostuin siitä Maikin puheenvuorosta. Musta oli kiva tulla puhumaan, kun mä innostuin sen. Ja se tarttuu toivottavasti ja vaikuttaa sitten muuhun. Ja kuulluksi tuleminenhan se, mikä innostaa meitä myös tämmöisissä tilanteissa. Sitten miten estetään negatiivisten vuorovaikutuskuvioiden syntyminen. Eli tämähän on meillä perinteistä, on se sitten asiakastyötä tai palavereita. Me aletaan muistelemaan, että joo, mutta silloin kun niin tämä meni vikaan ja sä teit sitä ja niin edespäin. Ehkä ei kaikissa tilanteissa ihan suoraan, mutta siellä rivien välissä voi olla semmoinen pieni piikki. Valmistautua siihen ennakkoon, millä tavalla me estetään, ettei tällaista tule. Ja siihen ratkaisu on tulevaisuuteen suuntautuminen. Ei mennä ruotimaan niitä, mitä on tapahtunut tai joku tehnyt tai sanonut. Tietyt tilanteet tietenkin vaatii sellaisen, että ne asiat on käsitelty ennen kuin ihminen on itse valmis menemään eteenpäin. Mutta se, että suunnataan tulevaisuuteen, miten me tästä yhdessä ajatellaan. Miten sietää epävarmuutta ja säilyttää uteliaisuus? Millä tavalla mä pystyn, kun mä vedän dialogia, miten mä pystyn? No sehän, täällä sä sanoit tuossa siitä, että mä oon itse rauhallisesti, ja sehän huokuu, jos tullaan, mä tuun aika monesti kokouksiin sillä kynnyksen toisella puolen, mä oon ehdin just ajoissa, ja vedän syvää henkeä, ja toivon, että tämä ei näy minusta ulospäin. Nyt tänä aamuna kävi niin, että mä olin tuossa Koivusaaren metroasemalla yllätettynä ja kiireessä, halusin tulla tänne hyvissä ajoin, ja huomasin, että matkakortti on tyhjä, ja nyt pitää lähteä. Oli semmoinen varmasti huoku kilometrin päähän se mun tunnekuohu siinä. Ja sitten sattui joku tuttu, jota en ole pitkään aikana tulemaan siihen. Ja mä muutaman sanan vaihtaa hänen kanssa, ja hän lähti, mä sanoin, että anteeksi, mulla on vähän tässä kiire. Ja sanoin, että mä huomaan sen. Se oli ihan hyvä pysäytys, kun se tuli sillä tavalla kivasti hymyille, että mä huomaan, että se huokuu kauas, että sä et nyt yhtään juttelemaan. Mutta se tosiaan, niin kuin sä sanoit, että tulee itse, että vaikka tuolla, oven tuolla puolen on sellainen hiki helmeilee otsalla ja kauhea hätä ja kiire ja muuta. Mutta siinä itse tilanteessa yrittää viestittää sitä, että nyt meillä on tälle asialle rauha ja aika ja paikka ja me saadaan rauhoittua ja pysähtyä tähän. Eikä se tarkoita, että temperamentiltaan pitäisi olla rauhallinen, mutta että saa sen tunnelman sieluotaan. Sitten toi epävarmuuden sietäminen, itse asiassa se on aika mielenkiintoista. Entinen kollega Esa Eriksson
käytti termiä, että itse asiassa ei se riitä, että me siedetään epävarmuutta. Meidän pitää pystyä nauttimaan siitä. Se on se ratkaisu. Ja tämähän se on dialogisuudessa. Me nautitaan sitä, että me ei ennakkoon tiedetä, että mitä kaikkea sieltä tuleekaan ja mitä syntyy ja miten tämä menee. Joku selkeä struktuuri on hyvä olla niin kuin sen ympärillä, jotta se lisää turvallisuutta. Tullaan yhteen jonkun tietyn asian äärelle, mutta sen enempää ei välttämättä tarvitse tietää, kun tullaan, että okei, katsotaan jännittävää, mikä tämä yhteinen matka on. Tässä on tällaisia ohjaavia periaatteita. Keskeistä, että syntyy 2 minuuttia yliaikaa. Tämä on ihan viimeinen dia, mä varastan teiltä 2 minuuttia tai 3. Mutta ehkä näistä me ollaan puhuttu. Että jokaisella on, kaikkien havainnot ja tunteet on yhtä oikeita ja arvokkaita, ja ne tulee ottaa huomioon. Ystävällisyys, kohteellisuus ja kunnioitus. Ja pyritään siihen, että saadaan niin kuin uskottava toiveikkuus. Riitta-Liisa Kokko teki väitöskirjansa aikanaan kuntoutus sosiaalityön asiakkaiden parissa ja verkostopalavereihin liittyen. Ja se, mikä karu palaute sieltä oli, että kun asiakkaat lähtee verkostopalaverista, niin ne on entistä uupuneempia. Ja mistä se on johtunut, niin se, että ja asiakkaat sanoikin siinä tutkimuksessa, että niin, että no yhden just vuodessa kestää, mutta 2 verkostopalaveria kestää. Ja meidän tarkoitus on, että me saataisiin ihmiset voimaantumaan. Ihan samalla tavalla, että ollaanko me tässä, tai ollaanko me omassa työyhteisössä tai asiakaspalaverissa, niin että meille tulisi uskottava toiveikkuus ja me voimannuttaisiin siitä, kun me ollaan yhdessä. Hyvä, mutta pahoittelen ajan ylitystä. Ei, voin kertoa, että ei ole ensimmäinen kerta, eikä varmaan viimeinenkään, mutta työstän asiaa. Kuinka puhua niin, että toisessa syntyy halu kuunnella ja kuinka kuunnella niin, että toisessa syntyy halu puhua. Tällä ajatuksella on hyvä siirtyä nauttimaan lounasta.